Läpillä Ineen. Tosta noin. Tervetuloa Nerdikin jakso 155 nyt sulla tässä. Tervetuloa mukaan. Mä oon Joni Vaittinen. Hän on Petteri Alberg. Joka viikko perjantaisin, mutta tällä kertaa poikkeuksellisesti maanantaina jakso. Syy, miksei perjantaina tullut normaalisti jaksoa, oli se, että torstai-perjantai välisenä yönä oli vuoden yksi pelikohokohtia, eli Games Awards. Ja tämä jakso tullaan oikeastaan siihen sitten syventyyn, paneutuun, keskusteleen siitä, mitä siellä nähtiin, mitä siellä julkistettiin, ketä siellä palkittiin, mitä siellä ylipäätänsä oli. Ja mitä tulevaisuus tuo tullessaan pelien rintamalla. Paljon World Premiere Cinematic trailereita nähtiin. Ja just tuossa Petterillekin sanoin ennen kuin painettiin täältä rekki päälle, että joo, että 3 tunnin show ja pre-show oli siinä puolisen tuntia, jossa siinäkin tuli ihan kivoja trailereita jo kaikkea, niin kyllä siinä unohti jo ne kaikki, kun se oli niin pitkä. Se oli pitkä show, hieno show, ja niin, että ajattelin, että joo, meidän on pakko ottaa listaus esiin, kun ei muistanut mitä kaikkea. Se tuli niin paljon, silmämunat täyteen, korvat täyteen, ihan kaikkea, tiedättekö? Ai vitsi. Mutta mitä mieltä ylipäätään olit showsta? Mä itse tykkäsin tämän vuoden showsta kaikin puolin. Oikein hyvää Spider-Man No Way Home viikkoa kaikille munkin puolesta. Tällä viikolla se tulee. Tälläkö viikolla hämis tulee taas? Keskiviikkona hämis tulee. Se on ihan muutama päivä. Se on ihan tossa kuule. Kaikki vastaukset on ihan seitiheiton päässä, niin sanotusti. Joo, kyllä mä tykkäsin showsta kaiken puolin. Oli paljon hyviä juttuja. Ja show rytmitys, vaikka se oli pitkä, todella pitkä, niin oli siitä huolimatta mun mielestä hyvä. Ja paljon oli yllättäviä juttuja. Asioita, mistä ei ollut pienintäkään hajua etukäteen. Aivan. Ei edes huhuja, mutta sitten oli muutama varmempi juttu, mistä on vähän kiusateltu aikaisemmin ja yllättävän paljon semmoisia isoja settejä kuitenkin. Ja voittajissakin löytyi hyviä yllättäjiä ja palkinnot meni hienoihin osoitteisiin ja saatiin ihan kaiken puolin hauska show. Vähän jatkoa varten ehkä sitä voi silti pikkusen koettaa tiivistää, mutta se on, kato kun ne pitää ne viulut maksaa, niin se on pakko niitä mainoksia olla sitten joka väliin ja paljon. Et se on vähän semmoinen, jos joku miinus pitää tästä showsta sanoa kaiken kaikkiaan, että ymmärrettävä syy, mutta silti kun show kestää yhtä paljon kuin extended-versio Sormusten herrasta, niin se on aika paljon. Se on paljon ja en osaa kuvitellakaan minkälaista siellä on itse istua siellä paikan päällä sitten, että se kestää vielä enemmän. Jep, kyllä. Mutta se on juhlatapahtuma, siellä on alan ihmiset on siellä ja niin hienoa, että tällä kertaa niin kuin in person saatiin hoidettua, että kaikki pääsi paikalle ja pääsee tapaan kollegoitaan ja kaikki tällainen. Se oli tosi hieno homma, että nyt pystyttiin järjestämään näin kokonaisuudessaan. Mutta joo, kyllä ne maksetut spotit siellä oli. Siellä on jokaisella varmaan nyt Final Fantasy 14 pizzaslicea ja pizza tilattuna kotiin, mitä siinä oli. Että tilaa tällaiselta palvelulta pizza kotiin, niin saat Final Fantasy 14 tällaisen pizzaslicen kätees kanssa sitten. Ja ihan hauskoja juttuja kyllä. Että. Kyllä. Joo, sitten oli vähän musiikkia ja sirkushuveja, kuten tapaan kuuluu. Että siis iso luokan artisti. Aika Stingi aloitti. Tiedätkö, Stringin bändi. Kyllä. Niin Stingi itse siellä. Ja voin sanoa, että onhan se nyt kova äijä, hyviä biisejä, hieno tulkitsija, mutta oli aika niin kuin lähtölaukaus tolle koko showlle. Ei ehkä sellainen biisi, mitä olisi odottanut, että mennään noin tunteelliselle puolelle. Joo, kyllä. Tulkinnalta ja kaikeltaan, mutta jotenkin se sopi siihen
se oli hyvä. Se oli hyvä startti, oli jo. Mä en ollut ennen kuullut Stringin biisiä, niin, mutta varmasti tuun kuuntelemaan sen uudestaan, ja se oli aika hyvin sanotettu. Sellainen tosi tunteellinen. Olisi ollut tosiaan hienoa myös kuulla Stingin vetämässä tai Stringin vetämässä suoraan Halon tunnuspiisi. No Stingin versio. No mieti. Niin on. Joku päivä. Kyllä. Ja toinen, mikä jäi mieleen, siis monta musiikkiesitystä oli siellä, olisiko niitä ollut 3 vai 4? Joo, 3 tai 4. Tosi monta. Mut siis, no on se kyllä aika monta. No joo, mutta se oli mua nauratti ihan hirveästi yksi biisi siellä, mitä mä en tiedä, tää oli vaan mun mieli taas niin hauskuutti itseään, tai hauskuutti mua, koska siellä näytettiin, kuvalla pyöri tuleva Horizon Forbidden Westi, ja sitä tunnusmusiikkia, seikkailumusiikkia soitettiin siinä. Niin mua nauratti ihan hirveästi, kun siinä biisin aikana kuului, kun jotain lyötiin niin lujaa ruoskalla, kuuluu aina sieltä. Mä repesin joka kerta. Eikö joku soita temmossa vai nyt soita lujempaa aina kun se oli hauska. Joo, kattokaa se Forbidden Westin se musisointi siitä Games Awardsista ja kuunnelkaa se ruoskasia. Ai vitsi, mulla oli hauskaa sen ruoska kajahti, joo. Se oli hauska show, ja sitten toi oli hyvä se Cuphead-meininki. Cuphead-biisiä vähän siinä vedettiin. Skip up, 20-luvun tämmöistä kultahattu-meininkiä, niin oi. Hyvin ilman laulua. Että nämä keksii kivoja juttuja. Yksi vuosi oli se Super Mario Odysseystä se biisi, mikä soi siellä yhdessä kentässä, niin livenä vedetty. Jatsahtava semmoinen kappale. Niin. Erittäin hyvä biisi. Sitten oli hienosti, ennen kuin jaettiin vuoden parhaan pelin palkinto, niin niiden Games Awards, tämä orkesteri, niin siellä mestarin Puikon ohjaamana, niin sitten teki tuon niin kuin kaikista näistä ehdokkaista, niin niiden tunnareita siellä. Se oli hieno idea. Voin kertoa, että kun se lähti se Metroidin tunnari sieltä tuolla orkesterilla, niin kylmän väreet. Niin kyllä, miksi Siinäkin jotenkin mietti, kun se Metroidin tunnari tuli sieltä, niin jotenkin oli vain siellä, että niin, Nintendo oikeasti, miksi te ette hyödynnä tätä teidän yhtä isoa franchisea, ja kaikki on ihan hypessä tästä, teikö tunnari on tuollainen viimeisen päälle ja kaikki, ja tulee sellainen niin kuin keskinkertainen Metroid-seikkailu 15 vuoden välein, niin siinä oli sellainen, että vai! niin no, miksi teidän biisit on niin hyviä, miksi teidän Metroid on niin keskinkertaisia ollut? Mikä mättää? Joo, se oli siinä showssa oli muutenkin tämmöisiä hienoja ympyrä sulkeutuu hetkiä vähän tavallaan. Palataan niihin myöhemmin. Mutta siellä on taas uusia meemejä tulossa ihan varmasti ja hyviä kiitospuheita kaiken puolin. Käydään vähän läpi näitä, että mitä siellä nyt jaettiin ja ketkä näitä voitti ja minkä takia ylipäätänsä. Niin. Haluatko sä, että puhutaan ensiksi niin kuin näistä voittajista ja mitä oli, ja sitten puhutaan, että mitä siellä niin kuin paljastettiin näitä trailereita, vai toistepäin? Saat päättää. Kumpi susta tuntuisi paremmalta tällä hetkellä? Mennäänkö ehkä palkinnot ensin ja tällainen, että mitä siellä oli ja mitä siellä tapahtui, ja sitten, että päästään puhumaan vapaasti noista tulevista julkistuksista. Niin. Ihan hyvä, koska vaikka toi on Game Awards, ja se on monta vuotta pyörinyt, ja Papa Jeff on hienosti saanut sen kasaan joka vuosi, ja sillä koitetaan tuoda tavallaan semmoista massojen hyväksyntää, ja saadaan palkittua näitä tekijöitä rankasta työstä, niin kyllä mä veikkaan, että silti yhteisymmärrys kaikilla on, että kyllä ne julkistukset on tavallaan se, mikä sen porukan tuo sinne. Se on niin kuin se milkshake, mikä tuo kaikki ne pojat ja tytöt sinne pihoille, että vaikka se onkin palkintoshow ensisijaisesti ja näin poispäin, niin kyllä se on se Kyllä. Niin puhutaan niistä sitten lisää. Pelaamisen tulevaisuudesta. IGN on listannut kaikki kätevästi tämmöiseen
helposti luettavaan listaan. Me käydään läpi näitä isompia pokaaleja tässä nyt pikkuhiljaa. Ja me jätetään näistä muutamia pois, näistä kategorioista. Joo, me vähän moderoidaan sen verran, että e-sports-jutut jää tällä kertaa mainitsematta. Mulla on semmoinen kutina, että se kuuntelijoissa ei ihan hirveästi e-sports-porukkaa ole. Niin... Tai sitten me voidaan olla väärässä. Siellä voi olla suurin osa e-sports-porukkaa, ja who knows. Niin mietin. Niin on. Miksi ne olisi valinnut meidän kästiin sitten? No, en Mietin tiedä. Ehkä ne vaan on toivoo. 4 vuotta odottanut, että me puhutaan e-sportsista. Eikä puhuta vieläkään. Katsotaan ensi vuonna. Niin. Nyt itse asiassa täällä on yksi tämmöinen, mikä on vähän täällä piilotettuna alimmaisena kategoriana, niin Most Anticipated Game, eli odotetuin videopeli. Palkinto meni ei ehkä niin kovin yllättäen, niin Elden Ringille peli, millä on pitkä historia Game Awardsin ja Jeff Keelin kanssa ylipäätänsä, niin aika luonnollisesti sinne pamahti voitto. Ehdolla oli muun muassa God of War Ragnarok ja Horizon Forbidden West ja Breath of the Wildin jatko-osaa ja Starfieldia. Kerropa sä meille, kuka voitti parhaan multiplayerin. Peli 2021 oli It Takes Two, ja muita ehdolla oli Back 4 Blood, Knockout City, Monster Hunter Rise, New World ja Valheim. Eli It Takes Two. Peli, jota me ei olla vieläkään pelattu. Meidän on pakko se. Kyllä, pistää. siihen tarvii 2 ja meitä on 2 kammottavaksi, mutta ei ole saatu vielä aikaiseksi. It Takes Two pärjäsi muutenkin hyvin täällä showssa ja Fares itse oli siellä pokaamassa pystejä kyllä hymyssä suin. Että jos voi tällainen niin suositella pelaamatta, niin melkein uskalla lähteä suosittelemaan lähes poikkeuksetta kaikille kyllä It Takes Twota. Joulun pyhiä löytyy PC:lle ja pleikkarille ja boxille. Kaverin kanssa pelattava jaetun ruudun kooppiseikkailu pelimaailmassa, mikä niin kuin hakee vertaistaan. Hahmot on pariskunta, mikä muuttuu tämmöisiksi pikkuleluiksi, figuureiksi, ja sitten joutuu yhdessä selvittämään niin avioliiton ongelmia kuin ihan fyysisiä ongelmia maailmassa, että pääsee eteenpäin. Ja kovasti on hehkutettu joka puolessa, että tosi hauskaa kooppailua kaverin kanssa. Paras strategiapeli. Kyllä strategiagenre on edelleen vahvasti elossa, tekee ehkä uutta pientä nousua, jopa voisi näin sanoa, että moni klassinen strategiapeli niin saa jatko-osaa nyt viime aikoina. Ja voittajana on nimenomaan just jatko-osa Age of Empires 4 Microsoftilta, joka löytyy Game Passista kaikille näpyttelyn ystäville. Ehdolla oli muun muassa Evil Genius 2, Humankind, Inscription ja Microsoft Flight Simulator. Joo, tässä samassa kategoriassa oli niinku simulaattori kautta strategia. Joo. Että aina kyllä toi Microsoft Flight Simulator menee kyllä strategiapelistä, että sun tarvii strategikoida, että miten sä pääset lentää ja laskea kaikki mitä sä teet. Niin on, siinä pitää olla hyvin hereillä. Sitten seuraavaksi oli paras sportti kautta racing game, ja Pytty lähti Forza Horizon 5 mukaan. Muita pelejä oli Hot Wheels Unleashed. Tämä on sellainen peli, mikä mua kiinnostaa. Itse on näyttänyt aika hyvälle. Kyllä, erittäin hyvälle. Sitten oli Riders Republic, mikä tuli tuossa syksyllä. F1 2021, FIFA 2022 oli kanssa sitten tyrkyllä siellä myös. Mutta odotetusti Forza Horizon. Mä aloin miettiä tuossa kanssa niinku tätä Forza-hommaa ja sitten niinku, että kuinka paljon Forza on omassa kategoriassaan, luokassaan oikeastaan niin kuin autopeleistä, niin tuleeko sun mielestä vähemmän autopelejä nyt, koska se on niin mintissä se peli? No kyllä ton tyyppisiä autopelejä tulee aika vähän. Niin. Ne markkinat on sillä aika tiukasti jaoteltu nyt. Sitten on se Forza-porukka ja sitten on se GT-porukka, mikä odottaa aina Turismoa ja Niin. PC:llä sitten vähän nämä hardcoremmat simulaatiot sitten dominoi aika pitkälle. Niin. Kun että ollaanko me menty sellaiselle tasolle, tai että onko toi porukka, Horizonin porukka vienyt tuon homman sellaiselle tasolle, että se vaikuttaa siihen, että muut pelifirmat ei lähde tekemään. Ainakin varmaan siinä mielessä, että kovin moni ei uskalla lähteä ehkä kokeilemaan enää tappeleen, että eikö sieltä kuitenkin ole tulossa uutta test drivea, mikä vähän yrittää tälle Forzan markkinoille puskea, mutta sekin on tunnettu brändi ja iso porukka taustalla, niin mutta olisi vaikea kuvitella kenenkään uuden, vähän pienemmänkin studion lähteä koittaa näille markkinoille kokeilemaan vähän onneensa. Ei sillä ne voi siinä onnistuakin, mutta kyllä Forza dominoi.
ihan täysin. Crew 2 on aikaa jo. Sehän löytyy kaikille alustoille. Ja mitäs pleikkarilla oli tää yksi ajosarja kanssa? Oliko se Drive? Drive Club, olisiko ollut semmoinen? Drive Club, joo. Joo. Ja sitten oli tää, oliko se tää Bike, mistä oli niin joo, realistinen 4K-video, kaikki oli sellainen oh my feikki. god. Oh my god. Ihan puskista tulee fotorealistinen traileri sillä. Näin se elämä vie eteenpäin. Joo. No mitäs parhaat perhepelit? Mitäs koko perheen peli? Kaikki voi pelata mummosta vaariin ja lapsetkin mukaan, niin palkinto meni jälleen kerran Ruottiin. It Takes Two on paras koko perheen peli. Samat perustelut kuin aikaisemminkin, toimii vaan niin pirun hyvin. Muita ehdolla oli tietenkin Mario Party Superstars, Pokemon Snappenia, Super Mario 3D World plus Bowser's Fury ja WarioWare. Get it to fucking gather. Mutta näistä ei mikään pärjännyt kooppiseikkailulle sitten tällä kertaa. Eli It Takes Two toinen pokaali näissä skapoissa. Joo, mielenkiintoinen tässä, että 4/5 on Nintendon pelejä. It Takes Two, se ei voi olla huono, jos sä voitat 4 Nintendon peliä samassa kategoriassa parhaasta Family Gameista. Mieti. Joo, aika röyhkeästi tulee ja ottaa vaan. Siis täysin niin kuin ansaittu voitto varmasti, mutta mieti. Vittu mun hype nousee, kun tätä peliä kohtaa oikeasti. Se niin kuin oikeasti pyyhkii pöytään Nintendollakin tuo. Niin no, Fares teki parhaimman Nintendo-pelin tänä vuonna porukkoinen päivineen tuossa yhtäkkiä. Niin, ja aikuisille myös. Niin. Kyllä. Se on huikea saavutus, ei pidä väheksyä yhtään, ihan oikeassa oot, että hyvä pointti. Niin. Parasta tappelupeliä palkittiin myös Guilty Gear Strive on voittaja tässä kategoriassa, ja vähän ehkä vähemmän tunnettuja franchiseja tai yksittäisiä pelejä, välttämättä edes mitään franchiseja vielä ole, mutta muita ehdolla olleita oli jo Virtua Fighter 5 Ultimate Showdown. Anteeksi, mikä vuosi nyt oli? Hetkinen. 2009. Siis, eikö tämä ollut tuolla Goldie-pelinä? On, sä pystyt pelaamaan myös Virtua Fighter 5 niin Yakuza Like a Dragon pelissä myös, jos haluat ihan ilmatteeksi. Että... Joo, mutta tämä oli se Ultimate Showdown. Mä itse asiassa kokeilin tätä, tämä oli ihan hirveätä kuraa. Aha. Mä kokeilin missä PlayStation 5. Mä olin sillä niin kokeilin, että olisiko Virtual Fighter, että tämä on vanha peli, mutta tehty vähän uusiksi, että mä ei vittu, ei pysty. Sitten siellä oli myös Nickelodeon All-Star Brawl, mikä on tällainen Smash ripoffi. Melty Blood, Type Lumina. En ole kuullut tällaisesta pelistä. Ja Demon Slayer, Kimetsu no Yaiba The Hinokami Chronicles. Eli Demon Slayer-sarjaan ja elokuvia vaan perustuvaa mätkintäpeliä. Mutta ei ollut isoja ei ollut Mortal Kombatia, ei tullut nyt, ei Street Fighteria, ei Killer Instinctia, ei joo. Sitten siellä on ehdolla muita, jopa Virtual Fighter 5. Joo, kaikella kunnioituksella tätä genreä kohtaan nyt, niin vähän on tällainen kaavittu ämpärin pohjalta. Tuntuu, että on ollut semmoiset ajat, ettei hirveästi ole tullut mitään merkittävää, mutta onneksi olkoon Guilty Gear Strive, varmasti ansaittu. Hyvän näköinen peli. Kyllä. Mutta sitten vähän ehkä yllättäen, niin paras roolipeli, eli Best RPG, niin ehdolla oli Cyberpunk 2077, Monster Hunter Rise, Scarlet Nexus, Shin Megami Tensei 5 ja Tales of Arise. Ja voittajana on Tales of Arise. Kyllä, tätä on kuolannut. Tätä on kuolannut kaikki silmillään varmasti. On. Tales-sarja, pitkä sarja. Joka vuosi melkein tulee uusi stand-alone tarinasarja Tales-maailmaan. Tämä uusi Arise on aivan uskomattoman hienon näköinen anime-tyylinen peli. Katsiineinen kaikkineen. Pleikkari 4 löytyy, Pleikkari 5 löytyy, Boxi PC taitaa olla kanssa. Mut joo, tossa oli aika niinku kovaa Shin Megami Tensei 5 kumminkin on niin ollut kova juttu tänä vuonna. Ja sitten Monster Hunter Rise totta kai, Cyberpunk, no. Sillä on vähän
haastavampi historia taustalla tällä hetkellä vielä. Kyllä, kyllä. Mutta joo, odotan Araissia, mutta sitten mä mietin kanssa Megami Tensei 5, että se kiinnostelisi kanssa. Mä en ole ikinä pelannut. Onko sä pelannut Megami Tensei-pelejä? Olen mä niitä kokeillut jotakin, mutta en voi sanoa sillä, että olisin sarjaan mitenkään erityisemmin perehtynyt. Joo, sama. Mä ajattelin, että tämä voisi olla mulle niin kuin ensimmäinen. Mutta mä en osta Switchille tätä vielä. Mä ootan, että tämä tulee Pleikkari 5 tai PC. Alright. Koska näin varmasti tapahtuu. Juu, kyllä. Se on ihan selvä. Se on ihan selvä homma. Kyllä. Onne sinne Japaniin. Sitten se oli paras action kautta adventure game kategoria. Me voidaankin switchata tää tällä, että sanotaan viimeisenä se voittaja itse asiassa. Pidetään vähän jännityksessä. Niitä, jotka ei jännityksessä. ole tietoisia näistä, niin voitte siellä arvuutella lyödä pingon pystyyn. Kyllä. Eli paras action ja adventure peli kategoriassa ehdolla olivat Marvel's Guardians of the Galaxy, Yes. Ratchet & Clank Rift Apart, Resident Evil Village ja Psychonauts 2. Ja voittaja on Metroid Dread. Tässä on aika kova 5 kopla kyllä. Tässä on todella kova kopla ja näistä kaikki ansaitsee ehdokkuuden. Se on ihan selvä juttu. Mutta ansaitseeko Joni sun mielestä Metroid Dread voiton näistä? Omasta mielestä ei. Joo. Mä olisin ehkä antanut tämän. No Psychonauts 2 en oo vielä korkannut, mutta kyllä siis Guardians of the Galaxy tai sitten Ressa 8 olisi ollut kyllä sellaiset, ehkä siis mieluummin olisin ehkä valinnut itse. Joo. Minkä olisit itse valinnut? No mä oon pelannut näistä 4, eli mä oon pelannut kaikkea muuta kuin tätä voittajaa, niin jos mun pitäisi niistä ränkätä tämän vuoden paras action adventure game, niin se on joku Ressan tai Marvelin Guardians of the Galaxy. Kyllä mä Ressan sanon. Se oli niin hyvä paketti alusta loppuun asti, että erittäin se jäi mieleen tosi hyvin. Juu, kyllä. Niin mä antaisin sille tällä kertaa tuosta hyvästä porukasta niin sen kirkkaimman tähden sitten kuitenkin, joo, Ressalle. Mutta kyllä. Tuomaristo äänesti toisin ja Metroid Dread, ehkä siinä vähän taustalla se, en halua liikaa spekuloida, mutta ehkä siinä vähän taustalla painaa se, että tämä on ensimmäinen kunnon heittomerkissä Metroidi pitkään aikaan, niin vähän se nostalgia. Ja kyllähän tämä hyviä pisteitä keräs, mutta että... On. Älkää ymmärtäkö väärin. Ei se huono peli missään nimessä ole, mutta onko se sillä tasolla kuin Ressa Village tai muut, niin aivan. No, pelaamalla se selviää. Oliko tässä nyt sillain, että nämä äänestykset näihin ehdolla olleisiin, onko nämä pelaajien äänestämiä? Hyvä kysymys. Mä just muistelin, että ainakin siellä on siis jonkinlainen jury kai, millä on tietty niin kuin äänestyssysteemi, vähän niin kuin, että ne saa niin kuin enemmän tavallaan painoarvoa, mutta olisiko se viestin se, että noi pelaajat saimme sitten äänestää? Hitto, kun mä muistan yhtään, että miten se meni. Tämäkin on tällainen hyvä asia, mikä olisi ennen tätä nauhoitusta. Ei välttämättä, tämä on ihan hyvä tässä kohtaa, tässä kohtaa vasta selvittää. Niin on. No sit, seuraava kategoria. Ootas nyt, katsotaan nyt. Okei. Voittajat valikoituu yhdistelmä just näistä jurusta 90% ja sitten julkinen äänestys, eli fanit, niin 10% vaikuttaa siihen. Eli 90-10 menee tämä suhde tässä näin. Nyt kaikki tietää senkin. Eli juri on kuitenkin pääsääntöisesti, ja 103 eri johtavaa pelimediaa ja influenceria ympäri maailmaa, vai on sitten tässä jurussa. Mutta seuraava kategoria on Best Action Game, paras toimintapeli. Ja ehdokkaina ovat Back 4 Blood, Chivalry 2, Deathloop, Far Cry 6 ja Returnal. Ja torille, rakkaat ihmiset, suomalainen Housemarquen Returnal on tämän vuoden paras toimintapelivoittaja. Ai ettien, että suomalaista juhlaa. Tämä oli iso juttu. Tämä oli hieno. Miettii että missä kilpailevien noiden minkälaisessa seurassa. Far Cry 6, Deathloop, Back 4 Blood, kaikki. Returnal tuli poika kotiin. Poika tuli kotiin ja varsinkin just toi, että kukisti Deathloopin on kova juttu, kun Deathloop tuli kuitenkin niin rytinällä sitten pihalle ja sai
paljon hehkutusta aikaisekseen, mutta siitä huolimatta niin Returnalin tiukka, toimiva pelattavuus, grafiikka, tunnelma ja ehkä sitten julkaisun jälkeen tehdyt ratkaisut tavallaan sen, miten tämä peli toimii, niin on kääntänyt kelkan siihen suuntaan, että Returnal on puhdasta, hyvää toimintapeliä ja pokaali meni oikeaan osoitteeseen. Kyllä se näistä eniten niin kuin action game on henkeä ja vere. No en tiedä, Chivalry 2 aika hurja, mutta niin kuin kyllä Returnal on niin puhdasta räismettä, että hyvä Suomi, hyvä Housemarque, onneksi olkoon. Sitten paras VR kautta AR-peli. Ehdolla olivat Hitman 3, I Expect You to Die 2, Lone Echo 2, Sniper Elite VR sekä Resident Evil 4 VR. Ja voittaja on paras VR-peli kautta AR-peli Resident Evil 4. Onneksi olkoon 2004 jälleen kerran hyvin tehty. Ei hyvin vaan. tehty. RE4 VR on kehuttu tosi paljon. Jos löytyy Oculus, niin kannattaa ottaa ehdottomasti testi. Eikö se ole yksin oikeudella Quest 2 tai Questille? Ainakin tällä hetkellä vielä. Voi olla, että on väärässä, mutta joka tapauksessa niin Resident Evil 4 on tullut pelattua GameCubella ja kaikilla muilla pelilaitteilla varmaan, mitä sen jälkeen on julkaistu. Yksi näistä peleistä, mikä tehdään jokaiselle alustalle, niin Skyrimin ja Doomin lisäksi, niin nyt VR:nä myös 3D:nä. Sitten skipataan vähän tosta. Okei, paras debyytti indie game, eli pienemmän studion itsenäinen debyytti, mikä teki eniten fiilistä jyryyn. Ehdokkaana Valheimi, suuri menestys, The Forgotten City, The Artful Escape, Sable ja Kena Bridge of Spirits. Ja voittajana on Kena Bridge of Spirits. Löytyy Pleikkari 4 ja Pleikkari 5. Kolmannen persoonan toimintaseikkailu, Pleikkari 2, Pleikkari 3 pelien hengessä. Hyvin tämmöinen klassinen seikkailutapaus. Niin ansaitusti. Erittäin kaunis, erittäin hyvän pituinen semmoinen napakka. 6 tuntia, 7 tuntia, riippuen mitä haluaa keräillä kaikkea. Ja viihdyttää kyllä alusta loppuun. Hyvin rytmitetty peli. Mukavasti tulee koko ajan kaikkea kivaa uutta pelin aikana. Ja alusta loppuun asti niin audiovisuaalinen kokemus kyllä ihan huippuluokkaa. Että suosittelen kaikille kokeilemaan ehdottomasti. Ja ilmeisesti nämä devaajat on jotain miesmalleja. Oli sen verran hyvä näkö se äijä, kun tuli sen lavalle. Että mä katsoin, mitäs äijää nämä on? Oh, thank you very much. Yeah, we made Kena. Jeffkin oli Oli puvut oli kyllä mintissä kanssa. Puvut oli mintissä, luukit oli mintissä. Mä oon, jaha, menkää pois sieltä lavalta, kuka haluaa nähdä teitä. Oliko liian hyvän näköisiä devaajia? Oli se niin että ei mä. Tämä rikkoo jotenkin tämän maailman järjestyksen, että se ei täsmää joku. Teidän ei kuulu olla, tiedätkö, siellä piilossa monitorien takana. What is this madness? Ketä nähät? Niin, no miksi tämä on asia? Joo, tonne silti heille. Siitäkin. Kyllä. Sitten. Ja saman kategoriaan paras indie-peli. Eli kaikki indie-pelit nyt listatettuna tässä. Eli Loop Hero, Inscription, Death's Door, 12 Minutes ja Kena, Bride of the Spirits. Ja paras toi indie-peli-palkinto näin. Kena, Bride of the Spiritsille myös. Sinne heti putkeen kaksi pokaalia peräkanaa, hieno homma. Kyllä, paras indie ja paras debyytti-indie-peli. 2 pyttyä lähti Kenan studiolle. Tosi hieno homma. Miksi 12 minuuttia? Mä en tiedä, mitä kellekin on tehty 12 minuutin ajan, että toi ehdokkuus on sinne saatu, mutta jotain tosi syntistä mennä Joo. Siinä on peli, mikä ei välttämättä ansaitse Death's Door, se olisi ollut toinen ehdokas, mikä varmasti olisi voinut voittaa, mutta Kena vei tämänkin pystin sitten. Ja jatko-osaa varmaan on tekeillä, peli on myynyt hyvin, kuulemma jo tienannut omansa takaisin, niin nyt odotellaan. Tämä on varmaan, mulla me kuultiin, että tämä on semmoinen peli tämä Kena, mä ennenkin tätä puhunut, että tämä jatko-osa tulee olemaan todella kova juttu. Kun tämä sama tiimi saa enemmän varoja, enemmän porukkaa vääntää, lypsää niitä ideoita, laajentaa sitä maailman lorea ja mekaniikkoja, niin on hyvää settiä tulossa, että aivan varmasti. Meidän pitää muuten Jontse vielä enemmän switch-apata meidän tätä lukusysteemiä, ottaa huomioon, että me aina jätetään viimetteeksi toi, mikä voittaa.
viimeiset 7 pokaalia, niin aina viimeistään sanotaan. Jopa niissä kategorioissa, missä se ei ole viimittänä, niin me skipataan se ja luetaan se viimittänä. Jos joku on siellä, että tässä on nyt on pojilla kaava. Niin seuraavasta ette tiedä. No niin. Pitäis meidän vähän niin kuin sekoittaa? No sekoitetaan ihan pikkusen. Eli seuraava kategoria on Best Ongoing Game, eli peli, mikä jatkuvasti on kehityksessä, pyörii, eli tämmöinen live-service-peli tai MMORPG tai joku vastaava jatkuva peli. Ehdokkaat ovat Apex Legends, Call of Duty, Warzone, Final Fantasy 14 Online, Fortnite ja Genshin Impact. Tuntuu, että vähän samat pelit vuodesta toiseen täällä pyörii ja tällä kertaa voitto meni Final Fantasy 14 Onlineille ansaitusti. Peli, millä on pitkä, hankala historia, tehty kokonaan uusiksi jossain vaiheessa. Hirveä riski Squarelle, melkein meni kaikki rahat. Käänsi laivan ihan täysin ympäri, rupesi puskeen ihan killeria kontenttia. Arvostetuin MMO-peli, sitten alkuperäisen WoWin. Ihan kuninkaina, kukkona tunkiolla. Uutta lisäriä puskee koko ajan. Toinen toistaan parempi ja yleinen mielipide on se, että Final Fantasy 14 on parasta Final Fantasia 10 vuoteen. Siis ei pelkästään pelattavuus, mutta hahmot ja tarina ja juoni. Kaikki se näin on ihan omassa luokassaan. Että pikkusen on harmi, että itselle kohta MMO-pelit vaatii niin paljon, että ei mitään toivoa koskaan päästä pelaamaan sitä sillä tavalla, että pääsisi nauttimaan sitä sisällöstä. Ei ole vaan tunteja tarpeeksi, niin mä kunnioitan kaukaa. Onneksi olkoon. Pitäisikö meidän ensi vuonna alkaa pelaamaan, jätetään kaikki muut pelit ja pelataan vaan Final Fantasy 14. Okei, Nerdikon tästä eteenpäin sitten Final Fantasy 14 podcasti, viikon kuulumiset. Joo, käy. Tämä oli hieno, kun nämä voitti Square Enixin epot, niin lähti meinaan pikkasen lujaa Final Fantasy tunnarit soimaan, kun ne käveli sinne lavalle. Se oli hieno. Se oli hieno. Sopi hyvin. Ja pojat oli riemuissaan. Tämä on yksi alan viimeisen 10 vuoden isoimpia menestystarinoita kaiken puolin. Tämä Final Fantasy 14, siinä miten se on saatu niin hyvään kuosiin, kovalla työllä, kovilla riskeillä. Se on kova tämmöinen osoitus siitä, että ei kannata luovuttaa. Puskee vaan. Sitten Best Performance, eli awarded individually for voice over acting, motion and or performance capture. Joko kehonäyttelyä tai ääninäyttelyä tai hahmon elämän saaminen kumminkin. Täällä oli ehdokkaina Erika Mori Life is Strange-pelistä, Giancarlo Esposito Far Cry 6-pelistä, Jason E. Kelly Deathloopista, Maggie Robertson Resident Evil Villageista, Osiama Agatha Deathloopista. Elikkä Life is Strangein päähahmoa, Far Cryn pahista, Deathloopin, onko tässä nämä molemmat hahmot, mies- ja naishahmo, joka käy sitä keskustelua koko ajan, sekä sitten toi Resident Evil Villagen jättimäinen hattupää nainen, Lady Dimitrescu, mikä se on? Close enough, Dimitrescu. Joo, Dimitrescu. Joo. Ja voittaja oli Maggie Robertson Resident Evil Village. Tämä oli vähän tämmöinen, että nyt meemivoitto. Ei mitään hänen roolisuoritusta vastaan ja näin poispäin, mutta tämä pitkänainen meemi, miten internet sekos, kaikki joutui horny jailiin sen takia, on vaikuttanut aika paljon tähän, koska tällä kyseisellä hahmolla ei kuitenkaan loppupeleissä itse siinä pelin tarinassa ole mitenkään kovin isoa viipaletta, siellä se on sen pelin alkupuolella, ja that's it, spoilereita näin. Niin, kyllä tässä nyt enemmän se hype niiden pitkien jalkojen takia ehkä nyt on kuitenkin se syy voittoon kuin mikään muu. Tämä on mun henkilökohtainen ole tämmöisiä mielipideasioita. Siis ihmiset ei varmaan tietänyt tarvitsevansa tuollaista fantasiaa, että iso nainen kantaa sut johonkin pois. Tai mä veikkaan, että tietäjät tietää, jolla se on ollut jo niin kuin pidemmän aikaa, mutta sitten on paljon porukkaa, mikä tavallaan löysi tämän fantasian itsestään. Kun ne mikä tämä tunne on, mikä tuntuu musta näin mukavalta? Niin on.
Mitä nämä ajatukset on? Mutta voin kertoa, että internetti varmaan hajos myös, kun tämä näyttelijä Maggie Robertson meni hakemaan tätä pystiä sinne lavalle, koska Niin, oli aika melkoinen sanos. oli aika melkoinen Sanos. toi V-aukko tuossa Siis puvussa. meidän pitää nyt, se on nyt elefantti tässä huoneessa, että nyt Puhutaan nyt tästä. Puhutaan nyt ihan tässä niinku, ihan suoraan, miten asiat on, niinku, että tästä kenenkään turha niinku, lässyttää vastaan tai loukkaantua. Ei voi mitään. Jos oli komeita miesdevaajia, niin oli komeita kaula-aukkoa sitten kyllä Mäkillä vastapainoina, että oli kaikille jotakin tässä showssa. Oli. Et Best Cleavage-palkinto menee Maggie Robertsonille ihan täysin. Joo. Hyvä, että pysyi kaikki kasassa tavallaan näin, ettei tullut mitään, tiedätkö, Janet Jackson-momenttia siinä showssa, että, tiedätkö, että puku pysyi niinku kohillaan. Tiedätkö? Onko se hyvä asia? Noilla pysyy kyllä ihan kohillaan. Joo. Ei mitään hätää. Ei mitään, kiitos. Seuraava kategoria. Ole hyvä, Petti. Olen. Best Audio Design. Kuten elokuvissa, niin peleissä äänet ovat erittäin tärkeässä roolissa, joissakin peleissä enemmän kuin toisissa, ja ehdokkaalla parhaaseen äänisuunnitteluun olivat Deathloop, Forza Horizon 5, Ratchet & Clank, Rift Apart, Resident Evil 8 Village ja Returnal. Kaikkia on pelannut, harvinainen kategoria. Kaikissa on hyvät äänet, äänisuunnittelu kaiken puolin, ei mitään sanottavaa vastaan, mutta voittajana on Forza Horizon, eli Forza Horizon 5. Onneksi olkoon sinne. Pelissä on ihan killeri soundtrack, autot kuulostaa kivalta, mikä ettei. Mutta kyllä mä sanoisin, että Returnalissa varsinkin on erittäin loistavat äänet kaiken puolin. Samoin Resident Evilissa kyllä, mutta Returnalin äänisuunnittelu on ihan ensiluokkaista kanssa. Mutta onneksi olkoon Forza Horizonille. Sitten. Seuraava kategoria oli paras musiikki kautta score. Ehdokkaat olivat Cyberpunk 2077, Deathloop, Nier Replicant-versio. Joo, lue se kokonaan, koska muuten me ei tiedä, mitä peli on kyseessä. Okei. Nier Replicant-versio 1.22447448739. Se, joo. Marvel Guardians of the Galaxy ja Artful Escape. The Artful Escape. Ja paras score kautta musiikkipalkinto meni Nier Replicant versio 1.0 kumminkin. Se meni sille, eli Nierin remaster. Uskon. Nierissä on hyvä musiikki, mutta niin oli Marvel's Guardians of the Galaxyssakin ja Deathloopissa, että tykkäsin niistä kyllä, mutta onne Nierille vuodesta toiseen. Sitten paras taidesuunnittelu, eli Art Direction ehdokkaat ovat seuraavat. Deathloop, Kena, Psychonauts 2, Ratchet & Clank Rift Apart ja The Artful Escape. Ja paras taidesuunnittelu löytyy pelistä Deathloop. Siinä on omanlaatunensa hyvin loppuun asti viety ja suunniteltu ja hiottua taidetyyli, mikä ei ainakaan trailerissa henkkoht hirveästi meikäläistä lämmittänyt, mutta sitten yllättäen kun itse peliä pääsee rauhassa pelailee ja katso sitä kokonaisuutta tavallaan, niin se on tosi johdonmukaisesti ja hienosti suunniteltu se graafinen tyyli ja valikot ja se pelin maailma ja hahmot kaikki, että tosi koherenttia ja aika uniikkiakin välillä, että tämän puolesta meni ihan oikeaan osoitteeseen. Sama täytyy sanoa Psychonauts 2, erittäin mielikuvituksellinen, hauska designi joka kentässä, tosi kekseliäitä juttuja, niin se olisi ollut kanssa kiva nähdä voittajana, mutta olen tyytyväinen Deathloopiin. Hyvä Deathloop. Sitten seuraava Best Narrative, eli paras storytelling and narrative development in the game. Ehdokkaat Deathloop, It Takes Two, Life is Strange, True Colors, Marvel's Guardians of the Galaxy ja Psychonauts 2. Eli paras tarinankerronta ja palkinto meni Marvel Guardians of the Galaxylle. Onnea sinne. Onnea sinne. Hyvin tehty. Paras peliohjaus, Game Direction, awarded for outstanding creative vision and innovation in game direction and design. Ehdokkaat ovat Deathloop, It Takes Two, Returnal,
Psychonauts 2, Ratchet & Clank Rift Apart. Paljon samoja nimiä kuin aikaisemmissa kategorioissa, mutta voittajana jälleen kerran Deathloop, paras Game Direction. Joo, tää on ollut varmaan sitten kahden kauppaa It Takes Two'n ja Deathloopin välillä, voisi tällä olla, että ehkä Returnali siinä kanssa. Ne tuo tavallaan semmoista vähän uutta, vähän vanhaa, hyvin hiottua tuotu uudelle sukupolvelle. Deathloopissa on hauskoja mekaanisia ideoita, mikä kierrättää vanhoja juttuja, mutta tuo ne tavallaan uudelleen ja uuteen genreen ja näin, niin aika no-brainer valinta oikeaan osoitteeseen meni. Mutta Joni, tämä tarkoittaa sitä, että sulle jää tämä isoin cojones. Oi. Eli herkuttelepa sieltä oikein sitten, että mikä on vuoden paras videopeli. Ehdokkaat ovat Deathloop, It Takes Two, Metroid Dread, Psychonauts 2, Ratchet & Clank Rift Apart ja Resident Evil Village. Mitä mieltä olet ehdokkaista? Niin kuin äsken sanoit, että hyvin toistuu moni näistä peleistä. Kyllä tässä on vuoden parhaimmisto. Mä mietin, että mikäs tästä puuttuu. Mutta joo, on hyvä porukka. Hyvä porukka. Kyllä. Ja voittaja on It Takes Two. Kyllä, yllättäen jopa, sanoisinko näin, että sieltä pamahti. It Takes Two, vuoden paras peli. Siellä on varmaan kuuntelijoita, jotka tätä pelin on pelannut, niin joka yhtyy tähän. Aivan, varmasti. Ja hype on, kuten Joni sanoi aikaisemmin, niin aika korkealla. Ja nyt on ihan liikaa hype. Kyllähän tämä joutuu. Ylihype. No yli, niin pitää vähän laskea sitä alaspäin. Täytyy kyllä pelata se sitten kyllä ehdottomasti. Fares tuli lavalle kovalla vauhdilla, kovalla meiningillä, täynnä energiaa, kiitti kaikkea. Edelleen oli sitä mieltä, että fuck Hollywood, että me on menty ohitte jo Oscareista ja Hollywoodista. Plus tehkää lapsia, lapset on paras asia maailmassa, kuka olisi osannut arvata. Ja sitten se oli I'm out, vittu. Sitten se vahti menee. Se oli helmi. Se oli kyllä, kun miettii muutama vuosi takaperin, kun se, mä en tiedä puhuuko se Game Awardsissa vai jossain muualla, että hänen seuraava pelinsä, tiiäksä, niin ei ollut nimeä tai mitään vielä, niin tulee räjäyttää, tiiäksä, porukkojen tajunnan. Tämä tulee niin hyvää peliä hän tekee, että ei paremmasta väliä. Kaikki osat, joo, Fares. Katsotaan, niin. Ja täällä me ollaan. Game of the Year. It Takes Two. Niin, miettikää. 4 vuotta ja sulla on niin vuoden paras pelipalkinto. Kyllä, ympyrä sulkeutuu. Kaikki on mahdollista. Kyllä, eli jos ei aikaisemmin ole ollut kartalla kellään tämmöinen It Takes Two siellä tai kuullutkaan, niin nyt viimeistään sitten valaiskaa itsenne ja käykää tsekkaa vähän, mistä peli on tehty. Niin kyseessä on kuitenkin vuoden paras peli monen mielestä. Just näin. Näin. Siinä oli listattuna nämä isommat pokaalit Game Showsta. Oli siellä jonkin verran muutakin, mutta minusta tämä antaa aika hyvän semmoisen läpileikkauksen siitä, että missä mennään ja mitkä pelit tänä vuonna nousi sinne top 5. Hyvä vuosi kaiken puolin pelien suhteen, paljon jatko-osaa, paljon semmoista välimallipeliä, mikä tavallaan tulee vanhalle ja uudelle sukupolvelle, mutta siitä huolimatta löytyy uutta, hienoa innovaatioa ja just semmoinen niin kuin esimerkiksi couch-kooppi, sohvakooppi kaverin kanssa, mikä on ollut vähän ehkä takarivissä viime vuosina, niin tavallaan kiva nähdä, että se tulee tällä tavalla takaisin kuvioihin ja voittaa vuoden parhaan pelin, niin se kertoo siitä, että kyllä se vaan ystävän kanssa pelaaminen samalta sohvalta on semmoista herkkua, että ei paremmasta väliä. Olisiko porukalla ollut vähän ikävä tämmöisiä kokemuksia? Kyllä. Sitten pitäisikö meidän ruveta pikemmittä puheitta käymään läpi vähän tätä hehkutusta ja herkkua, mitä sieltä luvattiin sitten pelien tulevaisuuden suhteen, eli tulevia julkistuksia ja pelejä ja trailereita ja teasereita ja muita exclusive-juttuja. Näistä mennään paljon puhuttavaa kyllä. Joo, mä täällä fiilistä tätä. Nonni. Ai, näyttää hyvällä. Joo, lähdetään tuosta liikenteeseen yhtenä isona niin shown varastajana tuosta heti alkuun, niin me nähtiin Hellblade 2, Senua's Saga. Nähtiin pitkä video. Tämä oli itse asiassa 6 minuuttia pitkä tämä traileri. Ja tulossa Xboxeille ja PClle.
ainakin alkuun. Toihan tuli, eikö Hellblade tullut sitten? Tulihan se pleikkarille, kyllä, just näin. Kyllä. Nykyään enää ei, koska toi Ninja Theory on nykyään Microsoftin studio, niin Aivan, niin joo, kun ne oli, aivan ostoskierroksella silloin. Mutta tässä kyllä niinku ison luokan traileria, tosi sinemaattinen ja vähän niinku pohjustetaan tilannetta tuolla, mitä on ekan pelin jälkeen tapahtunut ja siellä mennään vähän luolaan kattoon. Järkyttävän hienon näköinen, hienoja efektejä ja kaikkea. Mennään jotain isoa vaaraa kohti tuonne luolaan ja sitten sieltä löytyykin sellainen, miten sitä nyt kuvailisi. Tuli vähän sellainen Attack of the Titan juttu mieleen, että se on iso titaani, mutta sellainen merestä noussut, puoliksi mädäntynyt, sellainen iso jättiläismies, ihminen, jolla oli niinku, oliko siellä jalkoja ja enää ollenkaan, ja yksi tynkä käsi, ja tuli sieltä, tiedätkö, luolasta lähti teitä kohti, ja kaikki heitti palavia keihäitä, tulee vittu, se tulee, tiedätkö, tällainen, se vaan ryömi sieltä, näin, ja se halusi sanoa hengiltä, ja ne houkutteli sen pois sieltä luolasta, ja sitten pisti liekkiansaa palaan siihen, ja näin, ja sitten alkoi kyllä Senuakin alkoi vähän siinä olemaan vähän, että hetkinen, että vittu, emme voida niinku voittaa että mikä tämä juttu on, ja sitten se alkoikin tuntea lopussa vähän, että hetkinen, mä tunnen sut, että meillä on joku yhteys, ja tällainen, ja sitten se päättyi siihen, että Mitä tykkäsit trailista? Mä tykkäsin ainakin. Mä tykkäsin tosi paljon kanssa, se oli tosi huikean näköinen, ja se oli oikeastaan semmoinen ensimmäinen seuraavan sukupolven peli mun mielestä, mitä ollaan ehkä odotettu graafisesti, että se rupesi näyttää jo oikeasti melkein CG:ltä, että kun se alkoi, se pyörii ja niin kaikki ne tekstureiden tarkkuus ja se, mitä se pelimaailma, se valaistus oli ihan ilmiömäistä, ne efektit oli ihan käsittämättömiä. Okei, onhan se aika hillitty kohtaus, että mentiin hitaasti luolaa ja luolasta pois ja näin, mutta sitä huolimatta, niin kyllä se vaan teknisesti oli ihan ennennäkemätöntä, sanotaanko konsoleilla ainakin ja PC:lläkin, että antoi hyvän kuvan siitä, mihin nämä uudet laitteet pystyy heittämällä graafisesti. Että oli semmoinen harppaus, mitä on toivonut nähdä jo pitkään, niin tässä se nähdään, että kun on tiimi, mikä pystyy panostamaan tietylle yhdelle alustalle ja PC:lle, niin mitä saadaan irti sitten laitteesta. Ja tätä on Phil Spencer on monta vuotta hehkuttanut, että tämä on semmoinen showcase sitten, että oksa pois. Tämähän oli ihan ensimmäisiä pelejä, mitä näytettiin trailerin muodossa aikanaan, kun Microsoft rupesi puhumaan uudesta Xboxista ja jengi oli vähän sellainen, että eihän tämä voi olla pelikuvaa tämä, mitä näytetään. Ja kyllä se vaan oli. Ja siis just se, mikä on mun mielestä on iso harppaus eteenpäin, on se, miten se pelimaailma tuntuu aidolta ja eletyltä. Ja semmoiset graafiset niin kuin ongelmat, mitä ollaan totuttu näkeen kautta aikojen peleissä, niin kuin sahalaidat ja tämmöinen, että välillä se kaikki ei ole niin koherenttia siellä maailmassa ja näin, niin tämmöiset on ruvennut vähän niin kuin katoon siitä, että kaikki oli renderöity niin hienosti ja tarkasti ja upeasti, että se maailma tuntui tosi eletyltä ja aidolta ja kaikki tuntui kuuluvan sinne maailmaan, mikä on semmoinen yleinen aitous ja semmoinen välitty, mitä peleissä harvoin on, niin se oli makea nähdä. En tiedä sitten, mikä tämä äijä, mikä ryömi sieltä paarillan jälkeen sinne luolaan, mutta en tiedä, olisiko siinä jotain motion capturea ollut pikkujouluista tai jotain löytyi jollekin, tiedätkö tanskalaiselle äijälle. Vedä suitti ja kypärä päähän ja suitti päälle ja nyt vedät hirveät juurit ja nyt ryömit sieltä vaan tänne päin. Ne on keksinyt sen kesken pikkujoulun, kun Lars on ollut niin kännissä, on sellainen, että jumalauta, että äkkiä lyökää se puku päälle ja kuvataan, kun se menee tuolla möyriin pitkin käytäviä. Painakaa äkkiä tennispalloja siihen kiinni, nyt kuvataan. Pitkin käytäviä. Mutta aikamoinen shown aloittaja kaiken puolin oli erittäin hieno. Mikäs sitten, mikä oli vähän tämmöinen yllättävä ja iso julkistus? Kerropa meille vähän tästä. No Lucasfilm Games on alkanut tekemään pelejä taas, ja niiltä on tulossa yllätys, Tähtien sota-peli, Star Wars Eclipse. Elikkä
tosi hienon näköinen traileri, hienot niin musiikit, tosi vakuuttavaa tunnelmaa muutenkin ja kuun pimennystä, tai voiko tätä kuuksi, auringoksi, niin kuin pimennys, mikä galaksi siinä nyt pimentyy sitten, mutta joo, näytti tosi ison budjetin, hienolta, eeppiseltä Star Wars-seikkailulta omasta mielestä, kunnes tuli lopussa sitten, että tämä on Quantic Dreamin tuleva peli, eli Quantic Dream, mikä on tunnettu Heavy Rainista, Detroitista, Beyond Two Soulsista, tämä ranskalainen, miksi sitä sanotaan sitä peligenreä, mikä tämä on tämä? Kyllä mä laitan sinä seikkailupelien ehkä kuitenkin. Niin, joo. David Cagein firma. Niin sitten vähän itsellä ainakin hype laskee, että... Joo, itsellä vähän sama reaktio, että aluksi näytti tosi hienolta ja oli tosi hieno CG-trailer ja sijoittuu mielenkiintoiseen aikaan Tähtien sodan universumia satoja vuosia ennen elokuvia, milloin jedit oli oikein vallassaan, niin näytti tosi makealta, siis ei ole siitä kiinni, mutta just tämä, että kun se Quantum Dreamin logo tuli, niin mä ajattelin, että no toisaalta miksi ei, että mä oon osa niiden peleistä pelannut ja oon viihtynyt niiden parissa ja Heavy Rain oli ihan siistiä aikana, kun se tuli. Nyt vanhemmiten, kun katsoo niitä pelejä ja tarinoita niissä peleissä, niin ne on vähän turhan ehkä kömpelösti ja kliseisesti kirjoitettuja. Plus sitten tämä on aika ongelmallinen studio, on aika paljon tullut negatiivista, varsinkin tämän David Cagein, joka on CEO, niin hänen käyttäytymisestään ja sitä työilmapiiristä, mikä siellä firmassa vallitsee, niin negatiivista viime vuosina aika paljonkin. Niin tämä oli vähän ehkä toisaalta ymmärrettävää, mutta toisaalta vähän outo valinta, koska tänä vuonnahan Activision pidettiin poissa showsta ja alkuun Papa Jeff piti pienen puheen, että tästä pelialalla paljon ongelmaa aiheuttaneesta käyttäytymisestä, mitä on kuultu varsinkin viime aikoina liittyen Activisioniin, niin on sitten outoa, että tavallaan kuitenkin tämä peli näytettiin ja sai huomioon, vaikka yhtä lailla tässä firmasta tiedetään, että kaikki ei ole niin hyvin, että onko sitten vaan se, että Star Wars on niin iso juttu, niin se tavallaan annetaan anteeksi. Niin. Joo. Se oli hyvä, että Papa Kidi tosiaan piti pienen puhuttelu. Sanoi alkuun heti, että täällä ei tueta mitään tällaista ja kenenkään ei tarvitse tällaista sietää, että tehdään parempi maailma tästä. Ja se oli hyvä. Kyllä. Hyvä. Ja tässä seuraava Quantic Dreamin peli, naista herrat. It is what it is. Sitten seuraava oli erittäin positiivinen yllätys, ja ei ollut kyllä, Papa siinä sanoikin, että kukaan ei ollut tästä etukäteen puolikasta sanaa edes hiihkunut. Joo. Eli Wonder Woman peli, toimintapeli todennäköisesti on tulossa pihalle jossain vaiheessa, ja tätä on tekemässä siis totta kai VB Games, mutta myös Monolith, eli porukka, mikä on vastuussa huikeasta Middle-earth, Shadow of Mordor ja Shadow of War peleistä, niin lupaa odottaa hyvää, koska näistä molemmat on erittäin hyviä pelejä. Ja Wonder Woman hahmona sopii paremmin kuin hyvin toimintapelin tähdeksi. Tää oli jees. Tätä odotan. Puskista tuli. Ei odotettu. Tarvitaanko me tämmöistä? Tarvitaan. Kyllä me tarvitaan. Kyllä me tarvitaan Wonder Woman peli. Kyllä, miksei? Let's fucking go. Ja tuolta porukalta vielä, niin on hyvä odottaa kyllä kovaa settiä. Sitten vähän pienempiä. Tunic, peli, mikä on ollut tekeillä monta vuotta. Söpöstä pikku ketusta, isometrinen Zeldasta paljon lainaava peli. Vihdoinkin tulossa maaliskuun 16. päivä ensi vuonna, julkaisupäivä. Onnea koko porukalle, mikä on ehkä 1 tai 2 ihmistä, mikä tätä tekee, niin loppusuora. Onko se niin pieni? Mun mielestä se on ihan muutaman ihmisen, että... Joo, no siksi se on kestänytkin. Joo, että siis niinku päähommat on yhden tyypin, ja se on jonkin verran ulkoistunut musiikkia ja tämmöistä, mutta niin kuin näin. Mutta näyttää hyvältä. Erittäin jees. En malta odottaa, että pääsee pelaamaan Tunikkia. Tämä on ollut itsellä odotettua listalla kyllä. Ekasta trailerista lähtien silloin joskus E3. Kyllä. Sitten, otappa sitä ne muutamat seuraavat
nopeammat vähän. Joo, KOF 15, eli King of Fighters 15 on tulossa ensi vuoden alkupuolella. Vähän kiinnostelis kyllä, näyttää hyvälle. Pyörii hyvin. Onko jopa 60 freimiä taitaa olla itse asiassa, miten noi pyörii, nuo hahmokki hienosti. Mutta sitten siellä on tulossa Open Beta-testiä on tulossa nyt joulukuussa. Joo. Taitaa olla jopa ensi viikolla itse asiassa. Joo. Beta-testiä luvassa. Mutta joo, se on tulossa nyt, olisiko ollut helmikuussa. Tääkin siirtyi puolella vuodella, mutta se on tulossa. Sitten puskista, tai sanotaanko ladon seinästä, sahan kanssa suoraan läpi. The Texas Chainsaw Massacre. Texasin moottorisahamurhista tulossa peli. Näytettiin tällainen pieni minuutin mittainen traileri, missä saha lähtee päälle ja Leatherfacein naama tulee näkyviin. Paha sanoa yhtään mitään, mutta tää on näköjään multiplayer-peli. Onko tässä vähän samanlaista meininkiä kuin Friday the 13 pelissä oli? Olisiko tässä haettu vähän semmoista mentaliteettia, tai tuossa Dead by Daylightissa just, niin, viitataan, että varmaan just siihen. Rupeaa vähän loppuun noin kauhuleffa kesken, kun kaikista väännetään, mutta miksei, legenda toikin, mutta saa nähdä, miten tulee pärjää. Kyllä, ja sitten ei mitään muuta kuin, että Homeworld 3 avaruusmeininkiä tulossa 4.4.2022, eli ensi vuoden lopussa olisi tulossa sitten Homeworldia. Avaruusstrategiapeli, pitkän linjan arvostettu, vihdoinkin Kyllä. 3. osa. Sitten puhutaan tästä isosta. Nyt mennään isoihin juttuihin. Tätä ollaan odotettu nyt. Nyt ollaan siellä, hei. Tää oli se, nyt meni kylmikset ja yleisö ylös ja taputtaa ja torille mennään. Peli, mitä on odotettu kauan, on vihdoinkin tekemässä tulonsa virallisesti. No mistä me puhutaan? No me puhutaan tietenkin meidän omasta pojasta, Alan Wake 2. Eli Alan Wake tekee paluun, seuraavan sukupolven settiä tulossa. Kehitys on kovasti työn alla, julkaisu on 2023, eli ei ihan tässä heti justiinsa. Remedy sanojensa mukaan menee vähäksi aikaa piiloon ja palaa sitten joskus myöhemmin näyttää lisää. Nyt saatiin semmoinen lyhyt teaseri, vahvistus siitä, että peli on työn alla ja Sam Lake siellä oli showssa mukana oikein vähän hypettämässä ja kertoo oikeastaan sen asian, minkä mä oon halunnut kuulla ja mikä tekee tästä odottamisesta ehkä sietämättömän on se, että Alan Wake 2 tulee olemaan rehellisesti survival horror-peli. Jumalauta, mikä valinta. Jumalauta, just tällä mennään. Ei voisi enempää toivoa. Siis enempää ei voisi vaan toivoa. Ei Tää voi enempää siinä. Toivoa. Tää on ja siellä. Miettii sillä että kuinka iso genre on survival horror tällä hetkellä, kuinka isona se on. Se ei ole koskaan ollut näin isompana. Nyt on niin oikea aika. Ja mulle tuli sellainen fiilis, kun mä näin ton trailerin, niin mulle tuli sellainen fiilis, kun nyt on viime viikoina just pelannut Controllia ja sitten muutenkin alkanut aukeen tää niin kuin universumi, nyt että nämä liittyy toisiinsa ja tällainen, niin mulle tuli sellainen vahva, lämmin tunne, että tästä saattaa tulla yksi isompia ongoing-pelisarjoja, mikä pärjää todella hyvin. Mä veikkaan kanssa. Tämän kakkosen jälkeen, tämän eteenpäin mentäessä tulee kontrollia, tulee muuta siitä universumista. Tällä. Mulle tuli niin vahva sellainen hyvä tunne, että tämä tulee olemaan niin iso juttu, ja jotenkin, että tämä tulee onnistuu.
Mulle tuli sama fiilis. Siitä jotenkin tuntuu, että Sam Lakilläkin oli siinä hyvin helppo ja rento olla, kun se tietää, mitä on tulossa. Että se voi helposti sanoa, että hei, että me lyödään nyt pieni media blackoutti tässä, että katsotaan ensi kesänä sitten jonkin verran, jos mitä paljastetaan. Ja peli tulee sitten, kun tulee, ja vihdoinkin päästään tämän maailman luokse ääreen, mutta just tämä, että Remedyn twisti survival horror pelille, niin se voi olla sitä, mitä lääkäri tilaa joka vuosi uudestaan ja uudestaan. Reseptiä pöytään, tätä me tarvitaan. Niin, ja tämä just miten tämä Alan Waken koko tarina on mennyt viime aikana, että se julkaistiin aikanaan, se jäi pikkusen, tai aika paljonkin itse asiassa ensimmäisen Red Dead Redemptionin jalkoihin, tuli samoihin aikoihin, mutta se on siitä huolimatta kerännyt kovan fanipohjan hitaasti, mutta varmasti vuosien aikana. Ja myynyt tasaisesti koko ajan. Että siellä on se fanipohja taustalla. Siihen kun vedetään mukaan Controlin tuoma nostatus Remedylle taas ja miten nämä kaksi pelimaailmaa kohtaa toisensa, niin Alan Wake 2 tulee olemaan iso juttu. Se tullaan puskeen paljon pihalle. Ja nyt kun tämä genre on tämä mikä on, niin voi vaan kuvitella, että miten tämä jengi tulee löytämään tähän ihan täysin. Ja nyt kun Alan Wake Remasteri on tullut pihalle, niin jengi pääsee kokeen sen tässä vielä. Niille, joilla on se pelaamatta, niin parhaalla mahdollisella tavalla vielä alle. Niin tämä on hyvä. Tämä oli semmoinen, että hymy oli kasvoilla kyllä pitkään tämän jälkeen. Tämä on todella hieno uutinen. Mä oon katsonut varmaan 10 kertaa tämän noin minuutin mittaisen trailerin. Siinä on hyvä tunnelma. Erittäin jees. Ja hyvä äänisuunnittelu ja hyvä graafinen tyyli, se logo on siisti ja hyvät värit ja kaikki toimii viimeisen päälle. Tätä seurataan hyvin tarkasti. Kyllä. Ilkka Villi, Soneran mies ja... synkkänä, partaa, hiukset kasvanut, vähän pieni demoninaama siinä vilahtaa ja oi, mitä siellä on haudottu, niin en malta nähdä. Se oli hieno juttu, suomalaista juhlaa. Sitten nopea Final Fantasy 7 remake PC:lle vihdoinkin tulossa. Vihdoinkin. Et se on, enää ei tarvitse murehtia siitä, se on tulossa. Ja päivämäärä on ihan kohta, eli se on December 16, eli ensi viikon torstaina, tämän viikon torstaina siis anteeksi, PC:lle. Kaikki PC-pelaajat pääsee vihdoinkin kokeen tämän loistavan peli. Sitten pientä breikkiä videopeleistä, Sonic the Hedgehog 2, The Movie, mikä tulee jo huhtikuussa muistaakseni, ensimmäinen traileri, mikä olikin aika iso traileri, näytti paljon hyvää, pyöräytettiin pyöriä. Mitäs mieltä olit? Miltä näytti Sonicin jatkoosa? Tämä traileri oli niin hyvä traileri, että mikään videopeliin perustuva elokuva tai traileri ei ole ollut ikinä noin hyvä. Oho. Koska sä et voi enempää laittaa oikeita asioita pelistä tohon traileriin. Siinä oli ihan kaikki oli kohdillaan. Se on totta, se on kyllä totta. Se ensimmäinen leffa teki niin hyvää työtä, että... Dr. Robotnikki, Tailsi, lentokone, sitten toi Knucklesi, kaikki. Musiikki. Siis aivan kaikki oli niin, mä olin aivan niin kuin sillä vittu. Nyt on niin kuin oikeasti niin kuin videopeli elokuva. Joo, ja tämän kohdalla ei aiota nukkua samalla tavalla kuin ensimmäisen Sonicin kanssa, että tämä mennään leffaan kyllä kattoon ehdottomasti day one. Et se ensimmäinen oli niin viihdyttävä pätkä kaikesta huolimatta, ne onnistui hienosti saamaan sen toimiin, niin jatkoon se näytti vielä paremmalta. Ja Idris Elban ääni kuultiin siinä nopeasti Knucklesina, niin ai ettien. Mutta tämä ei ollut suinkaan ainoa Sonic-juttu kyseisellä juhlilla, niin kerropa vähän mikä on Sonic Frontiers. Sonic Frontiers on seuraava iso Sonic-peli, mikä tulee Sonic-tiimiltä. Ja oikeastaan ei tiedetä tätä muuta kuin, että open worldia näyttäisi olevan. Tässä nopeasti vilahtaa erilaisia maisemia ja vähän pyöritellään niin kuin kameraa tollain, että nähdään niin kuin landscapea isosti. Ja Holiday 22, isoja jotain robotteja. Ei tästä oikein muuta voi sanoa. Tämä oli vähän tämmöinen Sonic of the Colossus tuli mieleen. Kyllä sen verran oli lainattu designia ja tätä meininkiä, niitä isoja robotteja varmaan kiivetään ylös ja tuhotaan. Joo. Vai onko tämä enemmän Sonic of the Wild? Aika huikea tuommoinen open world
twisti Sonickiin. Katsotaan nyt. Sonic-pelejä tulee joka vuosi, halus tai ei. Osa niistä on hyviä, osa niistä on hirveätä kuraa. Mutta semmoista megahittiä ihan vähän aikaa on ollut. Joku oli kirjoittanut, että miten voi olla, että on 103 Sonic-peliä, 3 niistä on hyviä. Se on se meemi, tiedätkö? Se on se kuva, että come on Sega, vittu. Mitä Sega, miten on mahdollista? Ei vaan, siis on viime vuosina on tullut hyviä Sonic-pelejä. Sonic Maniakin on ihan loistava esimerkiksi. Ja onhan tässä on. Horizon Forbidden West edelleen näytti aivan helvetin hienolta. Destiny 2 näytti siistiltä. Mutta sitten oli tämmöinen vähän erikoisempi julkistus Silent Hillin luojalta Keiichiro Toyamalta ja säveltäjältä, joka on tehnyt Silent Hillin musiikkia, Akira Yamaokalta, niin uusi peli, yhteistyöpeli, kauhupeli, ei kovin yllättäen, nimeltään Slitherhead. Ja nyt kyllä näytti niin miten tämä nätisti sanoisi? Paskalta. Että ei ainakaan tämä eka teaseri hirveästi vakuuttanut. Ehkä toimintapainotteisempi, aika pienen budjetin tuotos näytti olevan. Grafiikka ei ollut sitä Next Gen, ei ollut mikään Senua's Sacrifice 2 missään nimessä. Joo, ei ollut Senua. Tästä oli vähän vaikea sanoa, onko tämä lintu vai kala vai mikä tässä on homman nimenä, mutta pelkästään noiden nimien, joka tässä taustalla on hääräämässä takia, niin tätä jaksaa jollain tasolla edes seurata, mutta odotukset ei mitenkään ole kovin korkealla. Ei sitä koskaan tiedä. Nämä on ennenkin yllättänyt tämmöitteet. Mutta Slitherhead oli kyllä, se oli psykoosinen. Tämä oli jotain aivan muuta. Tämä on itse asiassa ihan meemikin tämä mummo täällä parvekkeella tässä lopussa. Joo, tosiaan. Ei ihan saatu uutta Silent Hillia, mutta vähän sinne päin. Pyramidipäästä Slitherpäähän. Slitherpää. Sitten oli tällainen peli kuin Nightingale, missä on tällaista tähtiportti, jotain aikamatkustushommaa, multiplayer, hässäkkää. Basin rakentamista, hässäkkää, Valheimia, vähän yhdistelee muita selviytymispelejä, kooppi. Mutta first person. First person, ihan kiva artstyle, tommonen viktoriaaninen aikakausi ja 20-30-luvun steampunk-meininkiä näissä hahmoissa. On silinterihattua ja kaikkea tämmöistä. Aika mielenkiintoinen sekoitus kaikenlaista genreä ja luukkia. Vaikea sanoa yhtään mitään, millainen peli itsessään on. Hirveän vaikea tällä trailerin perusteella sen kummemmin sanoa, mutta ihan jännän näköinen, sanotaanko näin. Joo, sitten kuka muistaa Lord of the Rings Gollum, ensimmäinen Next Gen-peli, mikä näytettiin aikanaan, että tämmöinen on tulossa, ei vieläkään julkaistu. Näytti niin kuralta, varsinkin tuo itse Gollumin design on aivan käsittämättömän surkea. Joo, on vähän tuollainen niin kuin piirrosmaiset silmät ja kaikki. Jotenkin muuttuu toi hahmo tossa, että miten niin kuin, en mä tiedä. Tuo näyttää joltain, tiedätkö, Tuve Janssonin nälkiintyneeltä nuuskamuikkuselta toi hahmo pikkusen siinä. Että jos vähän rankhemmat ajat ollut muikkusella. Ei vakuuttanut yhtään. Tämä peli tulee varmaan floppaan ihan täysin. Ollut kehitteillä monta vuotta. Tosiaan ihan ensimmäisiä Next Gen-pelejä, mitä julkistettiin ja näytettiin. Somerville edelleen näyttää hienolta. Kyseessä on tämmöinen Limbo Inside-tyyppinen tunnelmoiva seikkailupeli. Ehkä jotain avaruusolentohyökkäystä ja perhe koittaa selviytyä siellä. Erittäin tyylikkään näköinen paketti. Näyttää hyvältä. Cupheadia tulossa lisää. The Delicious Last Course. Vihdoinkin. Erittäin jees. Julkaisupäivä kesäkuun 30. Saadaan tää pihalle. Sitten hitaasti hyvä tulee. Hauska, hyvin toteutettu traileri taas. Oli ja viimeisen päälle. Tosi jees. Pienoismalleilla ja nukeilla. Ja et saa nähdä, antoiko tämä vähän ehkä osviittaa siitä, miltä niin seuraava Cuphead oikein peli näyttää. Olisiko se tämmöinen animaatiotyyli, tämmöinen, ei käsin piirretty, vaan just nukkeanimaatio. Se olisikin vaikea toteuttaa. Sitten Space Marine 2 yhtäkkiä yllättäen julkaisutraileri tai julkistustraileri tuli. Kyseessä on 2011 vuoden Warhammer Space Marine jatko-osa, Saberin tekemä. Tämä on itse asiassa niitä harvoja Warhammer-pelejä, mitä mä oon pelannut.
alusta loppuun itse asiassa. Tämä julkaistiin joskus Pleikkari 3:lle, olisiko tämä ollut joku kuukauden peli tai joku vastaava, että pystyy lataamaan ilmatteeksi, niin otin ihan piruuttaan testiin ja yhtäkkiäkin 6-8 tuntia myöhemmin peli oli läpitte. Viihdyttävää tämmöistä Gears of War-tyyppistä kolmannen persoonan räiskintää Warhammer-maailmassa. Jatkossa näyttää ennen kaikkea panostavan siihen, että porukkaa on ruudulla ihan helvetisti, ihan sellainen isoja armeijoita vastaan mätkitään tyyliin Romance of Three Kingdom meininkiin, eli Dynasty Warriors hengessä. Tämä on muutama. Noin voisi skipata noin 2 pienempää Vermintideä tulossa lisää. Mutta sitten iso, mistä nähtiin ensimmäistä kertaa pelikuvaa virallisesti, että vähän miltä gameplay näyttää, niin kerro meille, mitä mieltä olit Suicide Squadista. Joo, siinä oli jännä tilanne, kun sitä oltiin näyttämästä traileria, niin sitten sieltä tulikin näyttelijä sitten lavalle ja sanoi, että hän on tää mikä se, onko se Amanda vai ei, mikä se? Joo, Amanda Walleri. Amanda Waller, joo. Tuli sieltä vetää roolia, että hän on se ja te ette saa nähdä tätä ja te olette muuten pahoissa ongelmissa, jos te katsotte tätä traileria ja sitten se lähti menee ja Kiili oli sillä lailla, että hei, joko se lähti, no nyt pistä pyöriä. Ja jotenkin mulle tulee ensimmäisenä mieleen tästä, mikäs se oli se? Sunset Overdrive, kyllä, joo. Fuck yes. Tää on just joo. Sitä. Juu. Et se tästä jotenkin ihan ensimmäisenä tulee, jos tätä joutuisi vertaa johonkin. Kolmannesta persoonasta tällaista räiskintää. Paljon tapahtuu. Varmaan pystyy vaihtaa hahmoa lennostakin jopa. Mut ihan siis hyvältä, värikkäälle, hauskalta näyttää. Että en mä ehkä olisi odottanut, että tää jotenkin tällaista niin kuin värien ilotulitusta näin paljon on, mutta joo. Actionia. Tää vakuutti meikäläisen. Tää on just sitä, mitä mä oon toivonut, eli Sunset Overdrive kooppina, 4 pelaajaa. Tämähän oli jo co-oppi. Juu, drop in, drop out co-oppi, että sä voit hypätä sinne kaverin mukaan koska tahansa, ja sitten kun hyppäät pois, niin tekoäly jatkaa siinä suoraan. Okei, yes. Katso näitä liikkeitä ja kompoja, mitä tässä pystyy tekemään, niin tavallaan aika huikeata porukalla vääntää. Se oli hienosti keksitty ideota, miten nämä hahmot pystyy nopeasti, ketterästi liikkuun. Bumerangi-tyyppi pystyy teleporttaa ja varppailemaan ja liukuun kaikkia pintoja. Harley Quinnilla on Spider-Man-tyyppinen grappling hookki tai Batman-tyyppinen grappling hookki. Deadshotilla on jetpackia ja sitten King Shark pystyy juokseen seiniä pitkin ja hyppiin isoja loikkia. Niin. Ja se, mikä tästä paistoi läpi, että Rocksteady on tehnyt peliä kauan ja sen kyllä näki. Tämä näytti todella hiotulta peliltä. Ruudun päivitys pysyi tasaisena, hahmomallit oli helvetin hienoja. Tässä on aikamoisia set-piecejä varmaan luvassa. Tämä vähän paljasti taistelua Barrya vastaan, eli Flashia vastaan. Tässä oli pieni introduction, missä Captain Boomerang dissaa Barrya jossain live-lähetyksessä. Ja Barry käy sen live-lähetyksen aikana sen kimppuun. Sitten tulee vaan iskua sieltä. Ja sitten ne koet taas niputtaa sitä jossain vaiheessa, niin Barry väistää vaan luodit. Ja on sillä nyt kamo hei, että sä voisit yhtä hyvin lähettää postissa ton luodin hänelle. Että siinä on yhtä paljon chanssia, että se osuu meikäläiseen. Niin mielenkiintoista nähdä, miten nämä pomotaistelut hoituu 4 pelaajan kanssa. Että onko niissä kaikille tekemistä ja miten ne on rakennettu. Ja muutenkin, että miten tämä tarina menee eteenpäin. Hyvää värikästä meininkiä, niin kuin Joni sanoi jo. Mukava pesäero siihen. Nämä teki 3 Batman-peliä putkeen, mikä oli synkkiä, sateisia ja näin poispäin. Niin tämä on ihan vastakohta sille. Tämä on tosi kirkkaat pastellivärit ja tyylikkään näköistä. Niin odotan tosi paljon. Tämä vakuutti mut ihan täysin tästä pelistä. Sitten, otappa sieltä. 2022 tulee pihalle. Ensi vuoden heiniä. Tämä on odotettu kyllä meikäläisellä. Sitten sieltä näytettiin Forspokenista, Square Enixin tulevasta. Onko tämä rooli, seikkailu, peli? Missä tällainen, eikö tämä tyttö tuu nykypäivästä niin tonne fantasiamaailmaa? Joo. Tämä on vähän kyllä tällainen, paha sanoa yhtään mitään. 3. persoonan toimintapeli. Paljon taikoja, partikkeli-efektejä ruudulla.
aika hienosti pystyy liikkumaan pelimaailmassa, varppailee, hyppii ja liitään. Tehdä jotain jäälauttoja tuolla ja surffailla niillä. Ja Näyttää vähän raffilta kaiken puolin vielä, tuolla vähän epätasaiselta teknisesti ja vaikea sanoa. Tämä on toisaalta mielenkiintoisen näköinen, mutta toisaalta tavallaan aika tylsä ja nähdyn näköinen. Tässä on jännä tämmöinen ristiriita, kun katsoo tätä itse pelikuvaa. Mä näkisin helposti, että tämä on semmoinen 7 peli, kun tämä tulee pihalle. Et vähän teknistä ongelmaa ja vähän mitään sanomaton juoni ja vähän itseään toistava toiminta. Jos niin kuin tällä voi trailerin perusteella sanoa jo, niin mulla on tämmöiset intuitiot tätä kohtaa. Jäämme odottaan. Tämä voi olla myös peli, mitä siirretään eteenpäin aika paljon, koska jos kun katsoo sitä traileria, niin osittain ihan siistin näköinen ja hyviä efektejä, mutta se taas osittain vähän ruudunpäivitys tippuu ja on vähän sahalaitaa ja tämmöistä, että en tiedä missä kuosissa tämä peli tällä hetkellä on. Vähän sotkuselta näyttää niin sanotusti, vähän all over the place. Joo, varsinkin noissa taistelukohtauksissa, kun tehdään näitä magickeja ja kaikkea. Mutta tietenkin tuossa on aika paljon niin ton hahmon tuollaista perässä tulevaa sellainen tehoste. Motion blurry, tommonen. Niin, vähän niin kuin ilmasta jäisi sellainen. Väreily tavallaan. Väreilyilmaa, joo, liitää sun perässä. Se on vähän aika rankka ja aika sotkusen näköisen tekee siitä liikkeestä mun mielestä. Sillä vähän jotenkin peitetään. Se vähän rikkoo tuota kuvaa aika lailla just, että samaa mieltä. Mutta joo, ei ole kyllä, ei ole mitään odotuksia tämän suhteen itsellään. Että ei jättänyt vähän kylmäksi kaikki nämä. Joo. Mei 24. Ehkä tällä alustavasti. Saints Row näytti Saints Rowlta tulossa, sitäkin on siirretty. Sitten julkistus oli Dune Spice Wars strategiapeli. Yllättäen, ei ole ensimmäinen Dune RTS, mutta kohta tuoreen semmoinen. Ja miksei? Otollinen. Mm-hmm. Nyt on Dunen aika. Tuo on duunattava Dune. Tiny Tina's Wonderlands tulossa ensi vuonna. Tämä on tämä Borderlands spin-offi. Nyt se oli vähän näyttelijää lavalla, Will Arnettia ja Ashley Burchia lavalla. Ja näyttää edelleen hauskalta, viihdyttävältä setiltä. Jos jossain on värejä, niin tässä on värejä. Jotta se ei mitään muuta kuin värejä. Jokainen on värikäs, kirkas setti. Näytti ihan kivalta kyllä. Ei mitään sitä vastaan. Among Us on tulossa VR-pelinä, megahitti, supersuosion uuden genren luonut Among Us nyt VR-nä. Voi toimia ihan hauskasti porukalla, kun pelataan VR-llä. Kun siinä tulee pikkusen sitä pelaajan ruumiin kieltä mukaan kuitenkin VR-ssä, vaikka ne hahmot on tommosia, niin saa nähdä, miten se valehtelu sitten, en mä mitään ole tehnyt, ja kaikki, miksi sä täriset tuolla tavalla, miksi kädet tärisee. Genshin Impacti, uusi hahmo, kaikkia näitä isompia täältä vähän nyt, mikä puhutteli. Telltale on tekemässä Star Trek-peliä, joku on varmasti hyvin innoissaan siitä. Peli näytti tosi raffilta, teknisesti tosi vanhentuneelta, mutta eiköhän se sarja faneilemme ihan sen takia vaan, että se on Star Trek ja juonihan silti voi olla tosi kova juttu, kuten Telltaleillä tapana on. Mitäs muuta sitten näistä pisti silmään? Dying Light 2, Stay Human. Ihan jees traileri kyllä. Koska tää tuli? Tää tulee mitä? Helmikuussa ehkä. No katsotaan, se on siirtynyt ehkä 5-6 kertaa tällä hetkellä. Joo. Mutta kyllä se nyt varmaan aika valmis rupeaa olemaan. Joo. Hienon näköinen traileri. Hidastettuja kohtauksia, selviytymistä. Kaikki näyttää menevän hyvin, mutta ihan ei meekään hyvin sitten. Ja sitten hei, meidän on pakko puhua Crossfire X:stä. Joo, Crossfiren julkaisupäivä julkistettiin trailerin muodossa. Helmikuun 10. päivä tulee pihalle, ja tässähän on Remedy tehnyt yksin pelin tähän näin, ja siltä on kova odottaa paljon hyviä juttuja, hyvää toimintaa, siisti makea traileri jälleen kerran, kyllä nämä on mintissä. En ole hirveästi positiivista kuullut sitä multiplayerista, mikä oli testissä jonkin aikaa tuossa, että se vähän tuli ja meni, ja eikä ihan hirveästi vakuuttanut pelaajia, mutta yksin peli näyttää hauskalta ja me luotetaan Remedyyn totta kai. Ne tietää, mitä ne tekee. Yksin peli genressä kyllä ihan täysin. Tosiaan helmikuussa pihalle. Joo, helmikuussa pihalle ja näyttää, mitä nyt tuon trailerin perusteella voi katsoa, niin äijämäistä hyvää actionia. Ja hyvää äijämäistä menoa löytyy myös GTFOsta, eli Get the Fuck Out version 1.0 launch gameplay traileri. Peli on ollut kauan Earlyrissä, eli Early Accessissa, tulossa pihalle. Work Together or Die Together on pelin
idea, 4 pelin ajan kooppi, alieneita vastaan, kauhua, selviytymistä, huutoa, paniikkia. Helvetin vaikea, mutta palkitseva monipeli-koop-kokemus on vielä itsellä kokematta, mutta ehkä nyt kun tämä saatiin näin valmiiseen kuosiin, niin voisi ottaa joskus striimi, missä mennään nolaan itsemme ihan täysin, kun me ei päästä 5 metriä eteenpäin. On meinaan kuulemma aika haastavaa settiä. Ja pitää olla aika hereillä tuossa pelissä. Että vahvat tämmöiset aliens-vibat tässä kaiken puolin. Siellä sanottiin, että nytten, kun ne sanoi, että nyt on 1.0 on pihalla just tällä hetkellä, niin että 25% alle olisi nytten tuosta pelistä kanssa sitten Steamin puolella. Hyvä tietää. Sitten siellä näytettiin Halon tulevasta TV-sarjasta First Look-traileri, lyhkäinen traileri, tulee Paramount Plusalle palveluun. Steven Spielberg on ollut tuottamassa. Näytti ihan helvetin hyvälle Halo-miehen silmään. Kyllä se Halo-miehen vaan iski. Tutut saivelet sieltä pajahti ja isolla rahalla tehtyä efektiä ruutu täynnä. Master Chief-puku ihan mintissä. Josko tämä nyt olisi sitten kova juttu? Jumalauta, me ollaan kauan odotettu tämmöistä isoa Halo-leffaa tai TV-sarjaa. Vuosia sitten jo Neil Blomkampin piti tehdä. Oli teaseria E3-messuilla ja kaikki. Spielbergin piti tuottaa se ja vaikka mitä. Tämä oli ihan älytöntä silloin oikein Halon kulta-aikana. Niin. Mutta nyt se on vihdoinkin todellisuutta. Kakkoskausi on jo vahvistettu. Eka ei ole vielä pihalla. Tulee jossain vaiheessa ensi vuonna. Ei tarkkaa päivää annettu, mutta tuotantoarvot näytti olevan aika helvetin hyvin kohillaan. Kyllä. Ja jotenkin mä oon iloinen, että tämä Halo-sarja tai elokuva homma tulee vasta nyt. Koska me ollaan nyt siellä, että me voidaan toteuttaa hienosti tällaisia spektaakkeleita. Totta. Kun tätä olisi tullut 2005. Juu, kyllä. Niin kuin Halo 3 aikaa 2007 tai 2006, koska se on ollut. Niin nyt on vähän eri aika. Nyt on niin kuin laitteet, tekniikat, kaikki. Tällaisia juttuja varten. Nyt on oikea aika. Joo, mä oon samaa mieltä. TV-sarja on ehkä kuitenkin se oikea ratkaisu Halon tarinalle. Joo. Kertoo on aikaa, on paljon hahmoja. On niin paljon mistä kertoo ja kaikkea. Niin. Joo. Siis tää tulee, toivottavasti tämä tulee olemaan niin kuin kova juttu. Hyvin tehty. Elden Ringistä näytettiin pitkä, hieno CG-traileri, nosti hypen vielä korkeammalle, erittäin tyylikäs. Matrix Resurrectionista näytettiin pieni klippileffasta, ei sitä sen enempää hirveästi. Mutta pelien puolella tämmöinen peli kuin Ark Riders, mikä on vanhan EA-pomo Patrick Söderlundin uuden porukan tekemä peli. 4 hengen kooppi räiskintä 3. persoonasta näytti aika jepalta. Tämmöinen skifi-henkinen divisiona tuli mieleen vahvasti tästä. Aivan. Tässä on makea tyyli näissä hahmoissa ja aseissa ja tässä koko meiningistä. Tämä logo muistuttaa vähän Atarin logoa, tämmöistä 70-luvun värikästä viivaa ja fonttia. Sitten näissä hahmoissa on tämmöistä myös osittain vanhojen skifi-kirjojen kansikuvista tuttua tyyliä, mutta silti vähän modernimpaa. Graafisesti oli aika tyylikkään näköinen, vaikea sanoa itse pelissä sen enempää, hyvänäköistä toimintaa, isoja örrimörrejä, robotteja, vähän pysty taktikoimaan porukalla. Saa nähdä kuinka HC tämä on ja kuinka arcade tästä loppupeleissä on, mutta ihan mielenkiintoinen ensimmäinen traileri. Mitä mieltä olit? Joo, siis tämä on just tämmöinen niin kuin 70-luku skifi meininkiin tehty ihan täysin tämä. Jotenkin kiva katsoa, että painetaan niin kuin noilla ihmisillä jolla, missä planeetalla tässä nyt ollaankaan, niin painetaan kypärät päässä, tiedätkö. Gearit ei ole niin kuin ihan tuollaista normaalia, vai on sellaista niin kuin vanhaa fantasiaa just ja kaikki, ja toi teknologia ja kaikki, mitä tuossa on. Ja, joo, siis tämä on tosi kivan näköinen, tosi sellainen fressi ote, vaikka tässä on paljon tuttua vanhaa, retroa ja tällaista, mutta tämä näyttää tosi hauskalle ja viihdyttävälle. Kyllä, ja tämä on tulossa Pleikkari 5:lle ja Xbox Series X:lle, S:lle ja PC:lle. Tämä on niinku uuden sukupolven peli ja näyttää kyllä siltä. Hyvää valaistusta ja hyvää efektiä ja paljon partikkeleja ruudulla ja härpäkettä.
Ark Riders. Riders, kyllä. No sitten oli PUBG Goes Free traileria ja Lost Arkia, nämä vanhoja PC-pelejä, näistä tiedetäänkin jo paljon. Persona 4 Arena Ultimaxi on tulossa Steamiin, tappelupeli. No siinä ne oikeastaan ne isoimmat trailerit, kun näitä katsoo näitä loppuja. Nämä on tämmöisiä pienempiä indie-tuotoksia, näytti ihan kivolta, mutta ne oli kuitenkin... Doge Rockstar, muistako Doge vielä? Muistan. Se oli... Koska se tulee? Doge on siis tämä erittäin tyylikkään näköinen korealainen MMO samalta porukalta, joka on tehnyt tuon Black Desert Onlinein, niin oli musiikkivideo tähän pelin maailmaan näillä pelihahmoilla. 3,5 minuuttia, mitä tämä kestää. 5 minuuttia, pelkkää hekumaa silmille ja korville. Käykää itse kattoon. Dogev Rockstar official musiikkivideo. On ryhmätanssia, on villapaitoja, on kaikkea. On lapsia, lapset laulamassa. On siis... Tämä on ehkä tällainen lapsille ja tytöille ehkä tämä videohomma, mutta toi peli, tämä tunnari. Ai, mä oon niin valmis Dogevel, let's go. Mä vedän Doge-överit, kun tää tulee. Kyllä. Sillä tulee vaahtoa suusta ja hattaraa silmistä, tiedätkö sä, rainbowt korvista. Mitäs muuta täällä oli? Planet of Lana, Have a Nice Death. Siinä ne oikeastaan sitten olikin suurimmaksi osaksi. Mikä näistä eniten nosti hypeä ja vakuutti näistä trailerista? Jos 3 pitäisi valita, mikä kiinnostaa eniten. Alan Wake 2 ehdottomasti numero 1. Mun mielestä se oli koko tämän shown isoin juttu. Toinen on Hellblade 2 Senua Saga. Ja sitten kolmas valinta on näistä trailereista, niin kyllä se on toi Sonic the Hedgehog 2 leffa näistä peleistä, kun pitää valita, niin se on toi leffa-traileri. Se on, niinku, siinä on niinku videopeli-elokuva. Näin tehdään videopeli-elokuva. No, se on kyllä totta. Joo, mulla on kanssa Senua ja tietenkin Alan Wake 2, ja sit mä laittaisin kyllä mä mielenkiinnolla odotan kaikista huolimatta Quantic Dreamin tähtiöstä peliä. Kaikista huolimatta. Haluan nähdä, miltä se näyttää ja miten se pelittää ja onko se ihan tismalleen samanlaista kuin tähän mennessä niiden pelit vai onko se ehkä jotain vähän uutta genreä. Vaikea sanoa, mutta kyllä se silti nörttiä kutkuttaa tuommoinen seikkailu, niin kyllä mä ne 3 pistäisin isommaksi meikäläiselle. Siinä oli Game Awards 2021 läpimeno enemmän tai vähemmän. Kaiken kaikkiaan hyvä show, kuten alkuun tuossa puhuttiin. Ehkä yksi parhaimpia muutamaan vuoteen. Kiva, että se oli vihdoinkin tavallaan in person. Ja Jeff ei ollut säästellyt. Oli hyvää musiikkishowta ja hyvää ylläriä, oli julkkiksia ja oli ikimuistoisia kiitospuheita ja hyvä meininki, hyviä trainereita, julkistuksia, yllätyksiä. Ihan solid 8/10 show mun mielestä. Juu, ehdottomasti. Erittäin jees. Pieni nipsasu. Nipsasu voisi olla. Vähän tiedätkö ihan inase. Tunti pois. Tiukka tunti pois. Niin. Kyllä. Siinä oli se juttu. Voitaisiin vähän vielä tässä ennen kuin lopetellaan, niin mennään vähän pidemmälle tällä kertaa, kun yleensä kun tultiin vähän myöhässä, niin tehdään vähän pitempi jakso, niin voitaisiin puhua tuosta, mikä julkaistiin Game Shown alla, tämmöinen Unreal 5-teknologia, demo tai presentaatio Xboxille ja Pleikkarille, mikä vähän näyttää tätä uutta Unreal-teknologiaa ensimmäistä kertaa sillä tavalla, että pääsee pelaajat itse kokeilemaan sitä ja liikkuu siellä. Yhdessä Matrix Resurrectionin kanssa tehty tämmöinen promosetti, missä päästään seikkailemaan Matrix-kaupungissa. Vähän lenteleen siellä kameralla ja ajeleen autolla ja pääsee kellonaikaa, liikuttaa siis aurinkoa ja pystyy vaikuttamaan, että kuinka paljon siellä on jalankulkijoita ja ajoneuvoja ja lähinnä demotaan tätä just Unreal 5 ominaisuuksia. Alkaa pienellä lyhyellä esittelyllä näistä hahmoista ja tapahtumista ja pieni taka-ajokohtaus siinä, mikä oli semmoinen raiteella mentävä shooterikohtaus, kun ne sitten pääsee kaupunkiin niitä pyöriä ja zoomailee. Tästä löytyy Digital Foundrylta 50 minuutin hyvä tämmöinen breakdowni, että mitä kaikkea tämä teknologia pitää sisällään, mutta kun se tuosta pyöräytti Pleikkarin 5 tulille, niin olihan se visuaalisesti seuraavaa sukupolvea hyvin pitkälti, että valaistus ja miten pelimaailma on rakennettu, niin oli kyllä
ennennäkemättömän hienoa ja lupaa hyvää ja oli kiva nähdä, että se jopa pyöri konsoleilla ihan oikeasti. Että kyllä mä sitä alkuun leikin, pidin sitä jees, sitten menin vielä myöhemmin kokeilemaan uudestaan ja vietin enemmän aikaa sen parissa ja kokeilin kaikkea, mitä pystyy tekemään, niin kyllä mä olin vaan vakuuttunut, että on se upeata jälkeen. Joo, siis kyseessähän on tämmöinen renkaiden ammuntasimulaattori. Ja sitten on free camia vähän sen jälkeen, voi vähän lennellä ja näin, mutta aivan silmitön. Aivan silmittömän hieno. Siinä ammuttiin takaa-ajavia autoja, niitä ammuttiin siis renkaisiin. Agentteja tuli ja hyppi autoon kyytiin. Sellaista actionia, että niinku oli hymy korvissa kyllä, ja sen jälkeen pääsee sitten tätä kaupunkia, mikä on joku 7 kilometriä pitkä. New Yorkia muistuttava kaupunki. Pystyy sitä meneen siellä tallailemaan ja kattelee, ja sitten se pystyy lähteä lentäänkin kameran kanssa, jos sä haluat, ja ihmetellä, että zoomailla, ottaa juttuja pois päälle ja katsoo, niin kuin, että miten on tehty, ja vähän pistää aurinkoon, kiertoon valoihin, kiertoon nopeuttaa, ja ihan silmitön. Pystyt tekemään syöksymällä sellaisia Spider-Man ruuhkakamera-ajoja ja kaikkea, siis kyllä se jäi tuohon Pleikka Vitoselle kovalevylle tuohon, että tulee varmaan useamman kerran käytyä vähän fiilistelemässä ja katsomassa sitä, että siis aivan järkyttävää. Ja semmoinen just, mitä haluaa näyttää ihmisille, että kattokaa, pelit on menossa, että just täältä ne voi näyttää. Joo, kun mä katselin sen Digital Foundryn videoa, niin menin takaisin sitten vielä oikein niin herkutteleen sinne Matrixin maailmaan, niin kyllä se valaistus on ihan upeata. Siis jos ottaa esimerkiksi, on tämmöinen moottoritie, silta, mikä kulkee siinä kaupungin ympärillä, niin kun sä lentelet siellä tavallaan sen alla, tai katot sitä kauempaa, kun se autot menee siellä alhaalla, niin sä et kunnolla näe niitä, kun varjo peittää tietenkin ne. Mutta sitten kun sä lennät kameraa sinne lähelle, niin tavallaan sen kameran kautta katsojen silmät tottuu siihen valoon, ja sitten kun sä oot siellä sillan alla, niin sä näet kaikki ihan selkeästi, mutta kun sä lennät taas vähän pois sieltä ja katsot taaksepäin, niin rupeaa muuttumaan pikkuhiljaa tummemmaksi ja menee niin kuin varjoon, niin kuin oikea silmä reagoi asioihin. Ja just kaikki on ray-tracattua ja Unreal 5:n uusi toi valaistusmoottori pyörii ja kaikki nämä, miten ne renderöi noita polygoneja, on ihan käsittämätöntä. Että siinä periaatteessa ei ole semmoista piirtoetäisyyttä, niin kuin me ollaan peleissä aikaisemmin totuttu, että asiat ilmestyy yhtäkkiä ruudulle, mitä lähemmäksi sä meet, niin kuin pop-upia tai pop-inniä, mihinkä me ollaan totuttu pelaajina, että se vaan on kaikissa peleissä. Vaikka heidät grafiikat täysille, niin asiat kauempana kuin ne on, niissä on vähemmän yksityiskohtia, kun tulet lähemmäksi, niin tulee enemmän yksityiskohtia. Niin tästä puuttuu kaikki semmoinen. Tässä on kaikki piirrettynä niin pitkälle kuin silmä kantaa, niin tarkasti kuin mahdollista, koska tämä teknologia mahdollistaa sen, että se pystyy piirtämään ne. Ja se, että miten asiat muuttuu paremman näköiseksi, mitä lähemmäksi mennään, tapahtuu niin paljon nopeammin, että sun silmä ei kerkeä tavallaan näkee sitä vaihtoa. Niin se on semmoinen asia, mikä on uutta peleissä. Ja mitä ne hehkutti siinä Digital Foundryssa paljon, että just tämä on semmoinen asia, mikä tavallaan tekee sitä pelimaailmasta vielä uskottavamman kuin koskaan aikaisemmin. Samoin se valaistus, eli asiat heijastaa valoa oikein, ei pelkästään valot tai peilit tai kiiltävät pinnat, vaan kaikki niin kuin oikeassa elämässä, kun sä heität valoa johonkin, niin sehän poukkaroi ympäriinsä ja muodostaa varjoja ja valoja ympäriinsä, niin tässä on sama juttu, että jos sä katsot vaikka jotain kaupunkia tietyssä valossa ja oot siellä, että tämä on kyllä, että onhan tämä hieno näköinen, mutta ei mitään niin kuin spesiaalia voisi tulla mieleen, mutta se johtuu taas siitä, että se on niin tavallaan aidon näköinen jo se valaistus, että se muistuttaa sua oikeasta maailmasta. Sä et osaa välttämättä edes arvostaa sitä, miten hyvältä se näyttää. Mutta sen jälkeen, kun löi jonkun toisen pelin päälle, niin kyllä se ero oli kuin yö ja päivä kirjaimellisesti. Heti kun Far Cry 6 pyörin sen jälkeen, niin just niin kuin miten hahmojen ympärillä on sellainen outo valorinkula ja kaikki tällä, että ne ei istu sinne ympäristöön, niin tuossa Matrixissa ei ollut mitään semmoisia. Kaikki esineet luo oikeat varjot ja valaistukset sinne, missä ne on, niin ne tavallaan just tuntuu olevan osa sitä maailmaa. Ihan niin kuin kaikki roskat maassa tai joku muun pienet yksityiskohdat, ne vaan niin kuin istuu sinne kuin nenäpäähän. Se on tosi koherenttia ja kaunista se maailma. Ja paljon heijastavaa hienoa pintaa. Ja ai että. Tämä oli niin kuin seuraavan sukupolven kokemus graafisesti. Erittäin hieno. Kyllä. Kannattaa ladata Pleikkari 5:lle ja sitten Xbox One. Kyllä. Ei Oneille kuin X:lle. X:lle, juu. Täysin ilmainen testi. Kyllä.
on vakuuttavaa meininkiä. Sitten vähän pelattuna on tällä viikolla iso julkistus, oli tietenkin Halo Infinite, yksin pelikampanja tuli tuossa pihalle. Kauan odotettu, ikävä kyllä kooppia saadaan odottaa pitkälle ensi vuoteen, mutta yksin peli on nyt pihalla ja mä sitä jonkin verran pelannut ja täytyy sanoa, että kyllä se vaan on vaan erittäin hyvä Halo-toimintapeli, että se mitä tämä tekee uusiksi verrattuna muihin Haloihin, niin tämä vähän avaa sitä pelimaailmaa, tai enemmän open world-peli verrattuna aikaisempiin. Siellä kartalla on erilaisia objektiiveja, mitä voi tehdä, suorittaa, vähän kerättävää tavaraa pystyy upgradeamaan ja etsiä sieltä kartasta, tai se saattaa olla joku tosi kova vastus, mikä tunnetaan siellä pelin maailmasta, että tämä on kova äijä, että tämä on vähän niin kuin sun targetti, että tapat tän, niin saat jotain herkkua ja se vaikuttaa niin kuin siihen maailmaan. Plus Master Chiefillä on uusi hieno grappling hook, millä pystyy hienosti etenemään siellä ympäristössä. On aika korkea tämä pelimaailma, aika paljon niin kuin vertikaalisuutta tullut lisää, että se grappling hook on erittäin kovassa käytössä sen pelin aikana. Sillä pystyy tekemään paljon muutakin kuin pelkästään liikkuu siellä ympäristössä. Se on mukana taistelussa tosi tiiviisti, pystyy lyömään kilpiä ja stunnaa vihollisia sillä. Se on tosiaan, tai nappaa aseet niiden kädestä tai nappaa joku räjähtävän tynnyrin kauempaa ja heittää sen porukan kimppuun. Tämä on niin kuin samaa tuttua Haloa kuin aina ennenkin. Hyvää kompattia, hyvää tekoälyä, hyviä aseita. Kaikki taistelut on vähän semmoisia niin kuin taistelu-ongelmanratkaisubusleja, mikä pitää selvittää. Mutta tämä on nyt vaan tuotu laajemmin isoon maailmaan ja sä pystyt kokeilemaan eri ilmansuunnista ja vapaammin ehkä aikaisemmin näitä taisteluja. Löin tyhmän rohkeasti heti heroikille alusta lähtien. Ja 2 ekaa kenttää pystyin pelaamaan, mutta sitten oli pakko dropata vaikeustaso normaalille, koska tuli turpaan yksinään, kun meni siellä. Se ei enää tuntunut hauskalta. Se mennään heittää aika paljon vihollisia sun kimppuun, ja ne tekee tosi hyvää lämää teikäläisen. Niin vaihdoin normaalille, nyt se on paljon mukavampi pelata yksin. Ei tarvitse hampaa tirvessä vääntää. Se on silti haastava, mutta ei liian vaikea. Että odotan innolla niitä tulevia kooppisettejä, koska Legendarilla tämä tulee olemaan ihan hirveätä vääntöä, vaikka meitä taas 4 siellä. Että varautukaa henkisesti siihen, että haastetaan enemmän kuin aiemmin. Tämä tuntuu vaikeammalta Halo-peliltä. Joo. Hyvää designia. Tämä vuoden ekstra aika, mikä tälle pelille myöhästymisestä johtuen on suotu, niin on käytetty hienosti. Se pelimaailma tuntuu hyvältä. Ne skenaariot on hyvin rakennettu. Liikkuminen on siellä hauskaa, nopeata. Se on vaivatonta pelata. Siinä on mukavia pikkujippoja, just on mukavasti lainannut Zelda-peleistä muun muassa sen, että aina kun saat joku, ei nyt busle, mutta jonkun asian tehtyä, niin tulee mukava semmoinen pikku jingille siinä, tiedätkö, taustalla tuomaan fanfaarin sillä, että nyt on asia suoritettu. Ja kaikkea tämmöisiä pieniä yksityiskohtia, mikä saa sitä hienosti tämmöisen hiotun kokonaisuuden aikaiseksi. Aseita tullut uusia lisää. Ai että. On kiva olla pitkästä aikaa Halon maailmassa takaisin. Ja 343 Studios on tehnyt erittäin hyvää työtä. Tämä on niiden ehdottomasti paras Halo-peli tähän mennessä. Ja malta odottaa, että mihin se tarina sitten johdattaa vielä. Tosi hieno kuulla kyllä. Itse pääsee nyt jauhaan sitä kanssa ja testailee. Online on tullut hakattua kyllä tosi paljon. Ja mainittiin tuon grappling hookin, niin grappling hook on kyllä ihan paras tuossa multiplayer-puolellakin, kun siellä pystyy tekemään sitten niin paljon eri asioita. Aivan loistava. Hieno väline. Hyvin tuotu. Varmaan tulee käytettyä story-modessa sitä tosi paljon. Joo, ja sitä pystyy vielä kehittämään kivasti, että siinä on muutenkin sitä hahmoa pystyy kehittämään, pystyy parantamaan kilpiä ja just grappling hookia, että mulla on sillä, että grappling hook tekee vähän enemmän damagea kuin aikaisemmin, plus että sehän toimii cooldownilla, että sä et pysty koko ajan spämmään sitä, mutta sen cooldownin pystyy laskemaan jo aika alussa niin kuin 40%, eli melkein muutaman sekunnin välein pystyy heittämään grappling hookia, mikä johtaa siihen, että sä pystyt skaalaan esim. Vuoria ylös, heittämällä kiinni ja vetämällä itsesi ylös ja taas heittämällä uuden ja taas vetämällä itsesi ylös, tiedätkö? On mukavaa jännitystä, että come on, cool down ja taas heittää uudestaan ja toi on ihan jees, kun on Spider-Man-meininkiä. Se onhan siistiä. Mutta joo, hyvä ensipurasu, mulla on nyt taustalla ehkä muutama tunti. Se alkuun alkaa taas tuttuun tapaan jo alukselta, mennään tutoriaalin läpi ja sen jälkeen se pelimaailma avautuu open world-meininkiin ja tosi hyvä alkupurassu, sanotaanko näin, että katsotaan, mitä se jaksaa kantaa loppuun asti. Kyllä, eihän sulla pari tuntia enää jäljellä. Niin. Se on pari tuntia, niin homma on sataputeltu. Se on siinä. Meidän pelkkiä päätehtäviä. Niin. Joo. Ja sitten ensi vuonna kokeillaan kooppina, että miltä sama homma maistuu porukalla. Siitä voisi jo melkein luvata striimin heti. Siitä melkein voisi luvata kyllä ihan suoraan striimin. 4 pelaajalla. Niin on. Halo Legendarilla.
24 tunnin striimi. Whatever it takes. Infinite stream, ei lopu koskaan. Joo, mietitään nyt sitä. Tehdään 48 saa. Mutta joo, ei ole muuta tullut pelattua eikä oikein katsottua. Onko sulla jotain, mitä sä oot chiikannut, mistä haluat kertoa, tai pelannut, mitä haluat kertoa? Mä en ole itse asiassa tällä viikolla pelannut muuta kuin NRiä. Mä oon paukuttanut NRiä. Huttia pelannut. Vähän grindannut siellä niin sanotusti. Nice. Pitäisi palata kyllä nyt Haloon. Pelaan sitä yksin peliä, mutta myös sitä multiplayeria. Että onko siellä nyt toinen viikko, event-viikko menossa taas. Saa vähän lisää gearia sitten ja tällainen. Mutta ainoa mitä mä oon oikeastaan kattonut muiden sarjojen ohella. Itse asiassa mä pakko mainita tuosta, toi sivusilmällä on kattonut, kun avopuoliso on kattonut Disney Plusalta Dopesikia. Miten sä katsot sivusilmällä täällä? Vähän niin kuin... Ei, mutta sillä lailla, että mä tuun kesken huoneeseen, kun katsotaan sarjaa, ja sitten mä yritän olla sillä lailla. Mä en halua nyt katsoa, mikä jakso sulla on 3, menossa A4. Niin. Jää vähän kumminkin katsoa, kun alkaa kiinnostaa sillä. Okei, joo. Mutta Dopesick, se mitä on sivusilmällä katsonut, niin on vaikuttanut kyllä hyvälle. Eli Michael Keaton, a.k.a. Batman, niin, niin on siinä ja sitten siinä on muutenkin kovaa kästiä, tuttuja naamoja paljon. Tällainen lääkefirma Rosario Dawson niin on siinä niin kanssa. On, joo. Sitten se kulmakarva jätkä Bill Poulter. Joo, mihin se nyt kästettiin? Adam Warlockiksi. Joo, niin, niin se on siinä kanssa. Mutta se kertoo tällaista lääkefirmasta, mikä tekee tällaista lääkettä ja tiedetysti ne laittaa sellaista riippuvuuden tunnetta lisäävää juttua, tai että se on niin, että se koukuttaa se lääke sitten ja kertoo eri ihmisten tarinoista sitten, miten ne on tähän lääkkeisiin päätynyt sitten ja mitä se on tehnyt näille ja ihmiskohtaloita ja sitten taistelua. Rosario Dawson on tällainen lääkefirmaa vastainen lakimies, joka yrittää saada niin kuin rajoitettua se, kun kaikki vaan jakelee sitä lääkettä. Niin, siitä tämä on uusi pelastuslääke. Sieltä, niin. Joo. Niin, sitä voi ainakin suositella sitä sarjaa. Se on vaikuttanut tosi hyvältä. Mä haluan aloittaa sen itse yksin sitten alusta. Sama juttu. Mä oon vähän säästellyt sitä joulun pyhille, että sitten katsoo, että kaikki jaksot on pihalla. Perustuu ikävä kyllä tosi maailman juttuihin, tosi maailman asioihin, mikä on surullista, mutta totta. On. Karseta meininkiä. Kyllä. Mutta sellainen, minkä mä katoin tuossa nyt ihan omin silmiä kokonaan, niin oli just tämä 8-Bit Christmas, mistä puhuit viime jaksossa. Ja HBO Maxilta tosiaan löytyy, ja Pepe sitä kertoi kaikki jutut oikeastaan viime jaksossa jo, mutta olit oikeassa, tykkäsin kyllä tästä elokuvasta. Joo. Tykkäsin alku eka kolmannes on kyllä ihan... Se oli tehty ja siis kun samaistumispohjaa oli noin paljon, niin se olisi ihan kuin katsoisi omaa lapsuutta ja omia kavereita. Ja se oli hyvä, kun siinä oli niin sellaisia ne hahmot ja ne pikkujätkät oli, että oli niin, ne eros toisistaan, niin niistä pystyi hyvin poimiin omasta elämästä. Että joo, kaikilla on tollainen kaveri, mikä tekee tolla ja toi käyttäytyy noin. Ja niin se oli tosi jees ja sitten, että kun mennään sitä vuoden vallotusta siellä ja haaveillaan siellä välitunneilla ja siis on paljon sellaisia, että pystyy peilaamaan omaa elämäänsä kyllä ja omaa lapsuutta. Ja ihan pieni spoileri, siis siinä on yksi hahmo, mikä on tämmöinen iso poika, iso lapsi, mistä kukaan ei tiedä, minkä ikäinen se on ja missä, niin kaikki tietää tuommoisen legendatyypin, tiedätkö, mikä on hengessä ehkä vähän nuorempien tyyppien kanssa. Joo, siis tämä jätkäkin oli joku 17 ja nämä muut oli joku 10. Kyllä. Ai että, no joo, ne on legendoja aina. Niin tykkäsin tosi paljon kyllä, että ja kyllä siinä lopussa oli tykkäsin sitä lopusta kanssa tosi paljon. Kyllä ihan kyynelläkin tuli jopa silmään, että sai ihan liikuttuun se loppu, että tykkäsin tosi paljon, että kyse ei ehkä ollutkaan siitä päämäärästä, vaan paljon suuremmasta kuvasta. Ja siis mä tykkäsin sitä käsikirjoituksesta kyllä just, että miten se
näytti koko ajan niin liittyvän siihen, ja se päämäärä oli koko ajan se Nintendo siinä, ja kaikki teki kaikkensa, ja porukassa tehtiin asioita ja kaikkea, ja se oli paha, kun se spagettisoosia vähän söisi, ja vittu tuli meinaa pienet vähän, laatat kauhealla vähän riivattu, tiedätkö, 8 tuntia putkea laatta. Oho, sieltä vielä vähän tulee. Anna kaikki vaan pihalle. Se on kohta ihan tyhjä, meillä on kiire. Niin. Mutta mä tykkäsin tosi paljon siinä, että se vasta sitten lopussa niin ottikin sellaisen toisen vaihteen siihen ja näkökulmaan siihen, ja se oli hyvä veto siihen. Mutta suosittelen kyllä 8-Bit Christmas HBO Maxilla, kattokaa nyt joulun aikana, niin oli huikea, hauska. Se on hyvä jouluelokuva. On erittäin. Kattokaa mieluummin se vaikka 2 kertaan kuin kertaakaan, tämä Sweet Home Alone, mikä löytyy taas Disney Plusalta, niin skipakkaa se, kattokaa tämä 2 kertaan mieluummin. Joo. Ja mäkin ajattelin uudestaan katsoa tämän joulun. Kyllä mäkin ajattelin, että näyttää jengille tämän joulun. Nyt erästä odottaa sitä Super Nintendo jatko-osaa vaan, niin toivottavasti tulee. Viitsi kun tulee, 16-bit Christmas. Toivotaan. Tämä voisi olla tämmöinen hyvä Anthology-elokuvasarja, että niissä on aina eri hahmot, mutta ei mennä eri sukupolvelle aina, 16-bittinen ja 32-bittinen ja 64-bittinen. Aina uustarin liittyen jo. Niin no, että miten joku saa, niin se olisi kyllä hyvä. 16-bittisessä saisi hienosti tämmöisen jonkun, tiedätkö, Sega vastaan Nintendo-porukat, tiedätkö, vielä siis, matsaan, tiedätkö. Joo, siis varsinkin lasten välinen sillä, että on Sega-leiri ja Nintendo-leiri, niin kuin joo. Kyllä. Ja koko ajan se dumaisi toisiaan. Tyypit on kasvanut aikuiseksi ja, tiedätkö, ja sitten muistelee menneisyyttä ja noita riitoja ja kaikkea tämmöisiä. Se voi olla hauska. Katsotaan, jos tulisi. Let's fucking make it. Mutta joo, siinä oli Nerdikin tämän viikkoinen jakso 155. 155, baby. 155 myöhässä, mutta paikalla ekstra pitkänä. Käytiin läpi paljon pelihommia, toivottavasti viihdyitte mukana. Ja me palaamme sitten taas seuraavan jakson parissa mahdollisimman pian. Vuosi käy loppuaan. Nerdikin. Vuosi käy loppuaan. Mitäs meillä on vielä luvasta? Niin, no siis kyllähän tässä olisi vaikka mitä. Tässä olisi vähän Spider-Mania tulossa pihalle ja ai niin, on Spider-Man. Ehkä joutuu... Mun aivot on niin seiteissä, tiiäksä, että mä en... Sä et tajua, että se on tulossa. Se on ihan niin. Se on tuntien päässä jo. Sitten ehkä voisi vähän käydä läpi, että mitä kaikkea tänä vuonna meidän mielestä on syytä juhlistaa. Ja kelle on syytä antaa vähän risuja. Että tämmöinen jonkinlainen summa summarum jakso olisi tähän hyvä. Ehkä tähän vuoden loppuun vielä saadaan pakettiin. Onko meillä siis Nerdigaala? Meillä on siis niin sanottu Nerdigaala. Yes. Haukutaan ja kehutaan tämän vuoden parhaimmat menestyjät ja surkeimmat loserit, kusinäädät. Niin se on vielä ainakin luvassa tänä vuonna sitten teille. Saadaan tämä vuosi hienosti pakettiin. On ollut rankka vuosi, on ollut pitkä vuosi, on ollut ylä- ja alamäkiä, niin musta on hieno vetää tämmöinen loppuveto sitten. Tyhjentää tavallaan ennen seuraavaa vuotta. Kyllä, tämä on just hyvä ja varmasti Nerdikkekin tulee tässä sitten pitää muutamat joulun ajan kautta sitten uuden vuoden ajan taukoa sitten, että voidaan rentoutua ja vähän ottaa chilliä ja palata sitten tammikuussa takaisin taas vitoskaudelle. Mietin, vitoskausi. Season 5, kyllä. Season 5, niin on. Order the whole collection box now. Niin on. All seasons. Kyllä. Se on tulossa, mutta ne on seuraavan jakson heiniä sitten, mutta katsotaan, miten ne saadaan järkeltyä pihalle, että tuleeko Spider-Manista oma jaksonsa vai tuleeko kaikki samaan. Emme tiedä tässä kohtaa vielä, katsomme sen tilanteen mukaan. Mutta sen me tiedämme, että jakso 155 oli tässä. Kiitoksia seurasta, Joni Vaittinen. Kiitos sulle, Petteri Alberkki. Kiitos kaikille kuuntelijoille ja kiitos katsojalle. Kiitos. Ja Joni, take us out. Hei. Ja muistakaa sitten kanssa, että hei, kun nörtteillään, niin nörtteillään sitten kans kunnolla. Ensi viikko. Just näin. Hei hei. Just näin. Moikka. Moikka.